pääsin nostaa ja suutelen kuppia. Ei mulla sanoja. Ei vittu, ei mulla sanoja. Mulla ääntä. Mulla ei sanoja. Takaa bileet. Stanley Cup is ours, baby. It's coming to Tunnel Force, baby. Huh! Tervetuloa J. Parkilan YouTube-kanavalle jakson numero 32. Nyt on sen jakson aika. Nyt me käydään se länsi vihdoista viimein läpi. Itämme käytiin ja perattiin ja purettiin jo läpi tuossa aikaisemmin. Nyt me käydään länsi läpi, missä mennään, kekkä menee playereen, kekkä on jo ulkona playereista, kekkä osaa odottaa kesälomaa, golfkautta ja niin poispäin, joten hei, mulla on lännen kaksi pakkia tässä rinnalla, joten pudotetaan kiekko ja let's mennään. No en tiedä, onko kaksi parasta pakkia, yksi ainakin on, mutta toisesta en ole vielä niin varma, mutta oli pakko nyt Välillä Mirokin nostaa tonne seinälle ja, ja, ja tuoda vähän esille kertaa Olen hyvin viime aikoina pelannut, mutta tosiaan käydään tänään tämä länsi läpi, missä mennään, käytään vähän syvää dataa, joku tykkää, joku inhoaa sitä, who cares, mä oon kaivannut aika hyvin tietoa tuolta eilisillan aikana läpi joka joukkueesta, niin Johonkin joukkueeseen käy vähän enemmän aikaa, johonkin vähän vähemmän, peräpähän ehkä vähän vähemmän, mutta totta kai kaikki jengi pitää käydä läpi kerta. Sielläkin voi olla kameran toisella puolella joku, jota kiinnostaa ne peräpään jengit, niin käydään vähän läpi, miten niiden kausi on mennyt, mikä on mennyt hyvin, mikä ei. Vastaavasti toiseen päätyy, miksi joku jouk joukkueet on siellä kärjessä, mikä sieltä voi ehkä vielä puuttua heiltä, että päästään se Stanley Cupiin. Niin ei muuta kuin hei, käydään pihviin kiinni, mä tiedän, tämä on pitkä jakso, 600 joukkuetta pistetään homma käyntiin. Mä meinasin tossa jo vähän pitää liveä, että olisi käyty näitä joukkueita läpi, mutta mä ehkä halusin kuitenkin, että käydään tää länsi omana jaksonaan läpi. Live voisi olla ehkä ensi viikolla paikallaan, mä mietin, jos silloin pitäisi eka kertaa tupe liven. Vähän olisi sellainen mietinnä se ensi viikon keskiviikko, jos onnistuisi, mitä mieltä, pistäkää kommentteihin taas videon alle vähän kommenttia, että mitä mieltä päästöön, kun jos keskiviikkoiltana pidettäisiin live. Mutta hypätään tähän, läntiseen konferenssiin niin kuin idässä. Mä pistän ekana tälle puolelle mun ennakon, mitä mä viime syksynä tein, miten tulee runkosarjassa käymään ja tälle toiselle puolelle sitten sen, miten, tota, missä tällä hetkellä mennään. Nämä on totta kai vaikea arvuutella, miten tulee käymään kerta tulee loukkaantumisia, niin kuin Colorado esimerkiksi meikäläisen joukkueen, niin hirveästi loukkaantumisia, kapteenilla koko kauden pois, niin vaikuttaa ne hirveästi, mutta niitä ennakoitakin on mukava tehdä. Tähän viereen mun ennakko, miten tämä kausi tulee menemään. Mä pistin Coloradon kärkeen, nostin St. Louis Plusin tuohon toiselle sijalle, eli nyt mennään tätä Central Divisionaa, mennään CK läpi. Näsville laitoin kolmanneksi, koska viime kausi oli heiltä hyvä. Dallasin laitoin neljänneksi, että nämä menisivät suoraan aika lailla playereihin. Winnipeg 5, Minnesota 6, Chicago 7 ja Arizona kasi. Nyt kun avaa teistä katsottuna oikealla puolella, että missä mennään tällä hetkellä, niin huomaa, että joo, peräpää osuu hyvin kohdelleen niin kuin kaikilla muillakin varmasti, mutta mikään muu ei sitten langulle enää osunutkaan, että siellä tosiaan Chicago Jumpona, Arizona toisiksi viimeinen, Saint Louis on tosi paljon sukeltu. Mä en uskonut, mä juttelinkin muutaman kaverin kanssa kauden alkua, mä ajattelin, että Saint Louis vielä menee tuolla ryhmällä vielä läpi, että se oli kumminkin laajuutta riittää, mutta ne on todennäköisesti vaan liian hitaita ja se vauhti tuli yllättävän nopeasti heille vastaan, seinä tuli vastaan, ei mennyt mihinkään tällä kaudella, Pinnington on sulannut vielä enemmän, ne seitluus on tosi alhaalla, Näsville on mulle pettymys, mä laitoin, että menee suoraan playhead. nyt ne on viidentenä, ne on aika ulkona jo tuosta reisistä, katsoo, voidaan myöhemmin katsoa, niin niillä on yksi vaikeimmista loppuohjelmista, mitä on runkosarjan jäljellä, ne ei tuu tuolta nousee. Mä oon vähän, vähän pettynyt, ehkä niillä oli viime kausi, tavallaan kaikki onnistu heillä, niin tuli sellainen ylivetokausi, ja nyt kun tänä vuonna ei ole samalla ollut jatkunut, niin mennään, mennään alaspäin, mutta se on tosi pettymys, katsotaan kohta vähän lisää. Winnipeg vielä taistelee, mä laitoin itseäni siellä viisi, saan saa nähdä meneekö jatkoon, mä en siihen pukukoppihenkeen uskonut, niin mä pudotin ne pois sieltä playereista, mutta on näyttää, että ne olisi ne olis vielä rääpimässä jatkoon. Colorado kolmas, totta kai ollut pettymys, mutta kuten sanoin, paljon loukkaantumisia ei voi olla näkymättä. Puoli kautta AHL-nipulla minne sota on ollut yllättävän hyvä. Mä laitoin ne suoraan playerien ulkopuolelle. On ollut ihmeen jengi tänä vuonna. Ei, ei, päästä maaleen, mutta ei teekään, mutta voittaa 1-0-2-1 pelejä. On kerännyt pisteitä, niin riittää kakkosijalle. Dallas on ollut yllättävän kova. En tavallaan jälkikäteen helppona jos ajatella, miten mä laitoin ne kausien siellä neljä. Kerta kyllähän se laajuus on. Mä en ihan uskonut penniä sekuin niin enää, mutta ne on sieltä pelannut hyvän kauden ja sitä kautta tuonut taustatukea Robertson ja Hinsille ja kumppaneille, niin ne on saanut hyvän kauden alku siitä käyntiin, mutta tässä runkosarjatilanneet, niin lähdetään käymään joukkueen joukkueelta taas läpi, missä mennään ja minkä takia otetaan eka käsittelyn Chicago Blackhawks. Mä laitan tähän alkuun taas, mitä mä kauden ennen kuin sanoin. Chicagosta mä mainitsin, että kamala rosteri, tyhmät liikkeet laittaa Deprikat ja Duck pihalle. Olisi voinut niiden pohjalle vähän rakentaa sitä jengiä. Hyökkäys Kamala, varsinkin kun Taves ja Kane lähtee, no mä voin avata tähän nyt, Kane lähti Taves Injurissa, niin avataan tähän, te näette, että mikä on tällä hetkellä Chicagon kokoonpano. Siellä on Lukas Reichel, Philip Kurashev, Andreas Anthony Siu, Tyler Johnson, Cole Kutman, Hu, Tyler Radish, Anders Björk, Jason Dickinson ja McKinsey Entwistle. Siinä on heidän top pysikö tällä hetkellä. Onhan toi ihan kamala toi Chicago-jengi, että että, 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 mä en ymmärrä, miksi sitä Dahia ja kumppaneita jätetty sinne niin ja rakennetaan niiden varaa. Nyt on aivan kamala, eihän tuo ketään, toi jengi tulee ole peräpäässä niin kuin ties kuinka kauan. Ihan sama saisiko ne pedaadin ensi kesänä tai mitä vaan, niin tota kestää rakentaa tota jengiä 5-10 vuotta Tömmen se mihinkään. Mä sanoin, että Pakisto on kamala, no se on edelleen Seth Jones ja johdolla. Yrittää ykkösvarausta, no oli niiden tämän vuoden tavoite ja siltä se näyttääkin, kaikki on, kaikki on pihalle sieltä heitetty. No mennään katsomaan, miten Chicago-kausi on mennyt, mistä johtuu, että ne on tavallaan tämän divisiona viimeisenä tällä hetkellä. No, tehdyt maalit Chicagolla koko sarjan 32-32, eli sä oot vähiten tehnyt maaleja koko liigassa. Samaan aikaan päästetyt 24-32, eli peräpääsit ja omiinkin soi, maali miinus 67, laukaisuprosentti 9,23, joka on 26 paras tässä, tällä hetkellä runkosarja. Goals, up, goals, for above expected, eli kuinka paljon sä teet maaleja yli kauden alussa ja kauden aikana ne päivittää sen mukaan, minkälainen on maalipaikkoja, hyviä maalipaikkoja, minkälainen on joukkue pelaajat ja niin poispäin, niin on asetettu aina tietty raja, että kuinka paljon sinun joukkueen on odotetaan tekevän maaleja. Sitten katsotaan, että onko sä eellä, sitten sä jäljessä. Jos sä oot eellä, sä oot vähän paremmin kuin odotettiin. Jos sä oot jäljessä, niin sä oot vähän huonommin niin tämä, että kuinka paljon maaleja yli odottaminen niin ne on tällä hetkellä yhdeksän maalia pakkasella, eli on jäänyt, vaikka heiltä ei odotettu hirveästi, niin ne on silti jäänyt siitä rimasta. Koulussa kenst heille on tehty maaleja, noin ihan linjassa, just tehty sen verran, mitä odotettiinkin, että peräpäässä tulee oleen koko runkosarjan nähden ja omissa tulee soimaan, niin se on mennyt ihan odotetulla lailla. Chicagolle on ammuttu koko liigan neljänneksi eniten vaarallisimmalta sektorilla kiekkoja, mikään ihme, tuommoinen roster ja oot peräpäässä, niin yleensä menee käsikädessä, että sul sun päässä tulee paljon vaarallisia paikkoja, vaarallisia tilanteita vastustajalle. Niillä on ammottu neljäksi eniten koko liigassa. Itse ampuvat yhdeksänne heikoiten, eli ei saa taas vastustajan pää maalipaikkoja. Ylivoima on kamala, 16,9. Alivoima 76,2. Ei noilla tee mitään tässä sarjassa. Tosi huono on molemmat. Riistää kiekkoja 8 eniten. Joku voi ajatella, että yes, wow! Tähän pelaa hyvää kiekkoa, että ne riistää kumminkin vastustajan kiekkoa kahdeksaksi eniten. No, tämä on vähän sillä huono arvo, että okei, sä riistät 80 kiekkoja, mutta kun me tiedetään, että Chicago joukkue ei ole mikään tasokas joukkue, niin se merkkaa tasan tarkkaan sitä, että ne ei ole paljon itse kiekossa. Eli mitä enemmän vastustajan kiekossa, niin sulla on mahkuja riistää kiekkoja, niin sitä kautta tuossa sun lukema on vähän parempi kuin ehkä jollain muulla joukolla. Postonilla se ei välttämättä niin hyvä, kun ne on niin paljon kiekossa että tavallaan toi vähän valehtelee. Menettävät itse neljäksi vähiten kiekkoja, eli tukee tätä samaa hommaa. Ne ei menetä kiekkoja paljon kerta, ne ei ole kiekossa. Eli nämä tavallaan, nämä tilastot ehkä parempia noihin kärkipääjengeihin, mutta hyvä ne on tähänkin kertoa. Tomi ja Kane pois, niin paras piste, missä on tälläkin hetkellä Radis, kun Davis on loukkaantunut, kertoo taas sitä syvyydestä, että sitä pelaajamassa asia ei ole. Paras pak Jet Jones, 31 pistettä ja ujot 21 maalia pakkasella. Siinä on teidän 9 miljoonaa Jet Jones, ei ole hirveän kaksi pelannut. Mutta tämä on tietenkin, jos tulevaisuutta ajatelee, vaan tällä hetkellä heidän draftitilanteensa, niin mukavasti on varauksia tälle ja ensi vuosille. Jos mietit, että tämä vuosi sulla on kaksi ykköskierroksen varausta, sulla on neljä kakkoskierroksen varausta, niin jos heillä käy se hirveä joulu, että ne saisi sen ykkösvarauksen ja Conor Pedardin varattua heille, niin heillä on silti toinen ykköskierroksen varaus, saatte neljä pelaajaa varattua kakkoskierroksella, Ei sitä kukaan tiedä, kauppa, että kauppaatte lisää vielä kesä, keväällä, ja saatte lisää vielä tradeiin tai tuohon draftiin tota, varauksia itselleen sisään. Mutta tällä hetkellä ihan hyvä tilanne. kuus kuusi varausta ekaan kahteen kierrokseen, niin onhan siellä pelaajia saatavilla. Ja ensi kaudella kans kaksi, kaksi varausta. Varmaan tulee kesällä taas heille jotain pelaajia. No ensi vuodekin liika hännillä, niin ne ottaa joltain pelaajia taas ensi Ja ensi teet taas kauppaita muualle playoff ja ottaa taas varauksia sisään. Ja sitä kautta pääsee rakentamaan. Vie aikaa hirveästi. Mä toivot pedaadi, emme tonne kerta. Se joutua, tuossa roskis, tulipalossa olla sen jälkeen 5-10 vuotta ennen kuin ne alkaa oikeasti pelaa. merkittäviä otteluita, mutta tässä Chicagon tilastot ei hirveästi kannata jäädä tähän painiin, joten mennään eteenpäin. Tässä on tosiaan nämä Chicagon tilastot, nämä edistyneet datat. Mä avaan vähän muitakin ja tähän jaksoon, mitä idan idän konferenssissa ollut. Mä meinasin eka tehdä että joka joukkueesta vähän korsitilaston, eli joka kertoo vähän paremmin dataa kuin perus plus-miinus tilastot, eli sanotaan joku pelaaja, että jos sä oot kentällä 30 hyökkäyksen aikana, josta tulee maalipaikka, ja sua vastaan tullaan vaikka 20 kertaa, kun tulee vastustajalle maalipaikka, niin sä oot tavallaan 10 plussalla. Eli se kertoo se korsi, että sä pelaisit hyvää kiekkoa. Se kertoo vähän enemmän dataa kuin perus plus tilastot. niin se kertoo vähän niin kuin vaihto että onko enemmän rakentamassa maalipaikka hyökkäyspäähän kuin puolustuspäähän. Eli jos olisi 30 maalipaikkaa maalivetoa teidän ketjulla, ja kotiopäin omaa päähän 20, sä oot plussalla. Mutta oikeasti voi olla tilanne, että sä et vaikuttanut, että ne sun ketjukaverit on niin hyviä, että ne teki ne tilanteet, että sä oot vähän niin kuin ilmaisen korsi plussan siitä, niin tavallaan sä oot ehkä ollut rakentamassa vain viisi paikkaa. Ja taas sitten niistä 20, joka tuli omaan päähän, niin 15 on ollut vähän kriittisiä sua kohtaan. Että jos, et jos mä oon luovuttanut tavallaan maalipaikkoja vastustajalle 15 kertaa sitä 20, niin oikeasti mun korsi pitäisi olla miinus 10. Että korsi vähän valehtelee, että jos sulla on hyvä ketjukaveri, joka tekee maalipaikkoja, niin sä saat vähän automaattisesti siinä plussaa mukana, vähän niin kuin plus-minus tilastosta, niin mä haluan tätä korsia käyttää. Kerta ne, pelaa automaattisesti parempien pelaajien kanssa, saat automaattisesti paremmin korsitilastot, mä haluan sitä käyttää, niin mä tein vähän tämmöisen kuvaajan tähän, otin tuolta netistä, mikä kertoo vähän, että kun sun pelaaja, tietyt pelaat, pelaa pelaa, niin onko niiden vaikutus joukkueen pelamiseen hyvää vai huonoa, niin tästä saa kumminkin vähän käsitystä per joukkue. Äsken käytiin vähän tilastoja joukkuetasolla, niin käydään vähän nopeasti pelaajatasolla, niin te näette, että mikä pelaajat vaikuttaa positiivisesti kunkin joukkueen toimintaan. No tähän kun avaa tämän Chicagon kaavion, te näette nyt tuo vasemmassa yläkulmassa lukee, että sinne tulee pelaajat, milloin Chicagon peli on parempaa, hän on pois, eli Zaitsevi on siellä, vasen alakulma on, että bad with or without him, eli ihan sama, onko ne mukana vai ei, niin joukkueen peli on silti huono, oikea yläkulma on good with or without him, eli on peli on hyvä, oli se pelaaja mukana tai ei, ja oikea alakulma on se ehkä paras paikka olla, eli heidän viisikkopeli ja ylipäätään peli on parempaa, kuin nämä pelaajat on mukana. Totta kai kun peli on muutenkin niin huono, niin aika suurin osa on tuossa vasemmassa alakulmassa. On siellä muutama pelaaja, Tyler Radish ja kumppaneita, muutamia, jotka rakentaa ja parantaa sitä peliä. Mutta tästä huomataan, kuinka huono tämä Chicago on tavallaan rosteri on, että ihan sama, jos joku pelaa loukkaantuneen, joku tulee sisään, niin ei se vaikuta tuohon kokonaisuuteen yhtään. Mutta kun mennään ylöspäin se joukkue, että näette tietyt pelaat, jotka vaikuttaa paljon enemmän positiivisesti heidän peliin ja ketkä vaikuttaa negatiivisemmin, niin saatte siellä paremmin hajontaa, mutta Chicago overall, niin tämä kuva ei niin paljon kerro, mutta nyt mennään eteenpäin, niin näette muista joukkueista lisää. Seuraavaksi Arizona Coyotes äh, Centralin seitsemäntenä, mitä mä ennen kauden alkua sanoin, mä sanoin, että tankinga yrittää totta kai ykköspikkiä Konopedaaria, ne kuuluu samaan ryhmään Chicago kanssa, kamala hyökkäys, ei leveys riitä, ainoat tulevaisuuden nimet tällä hetkellä hyökkäyksiä on Conor Kiki ja Kanter tällä hetkellä, Pakisto on kamala, saadaan lisää varauksia, jo Chikrin treidataan, se oli kamala trade, ei saatu tarpeeksi, Organisaatio on muutenkin vähän huonoja päätökset ei ollut hyviä, niin suunta ei ole mikään positiivinen. Ainoa, mikä hyvä, niin kuin Chicagollakin oli, mä vaan tähän taas tällä hetkellä tuon Arizona varaustilanteen, niin katsokaa, aika kivasti on varauksia seuralle kolmelle vuodelle. Eli, tällä hetkellä seuraavan kolmeen vuoteen, niin ekalle kolmelle kierrokselle 22 varausta, niin onhan se aika hyvä määrä, että tuohon on kiva rakentaa ja varmaan voi lisääkin tulla. Vähän kuin Chicagon, niin varauksia tulee lisääkin tulevina vuosina, että taas kesällä ottaa vapaalta markkinoilta ja joku tulee vuodeksi pelaa ja trade deadlinella kaupataan niin kuin Chicago poistetaan taas varauksia sisään, niin onhan nämä tulossa, ja tuosta kun saat alkaa varaan, niin 5 plus vuotta, niin totta kai Arizonakin tulee nouseen sieltä. Mutta mennään kattoon Arizonan tilanne, että miltä heidän tämä kausi näyttää, että miksi on tuo pohjalla. Tehdyt maalit, vähän kuin Chicago Pohjalla ollaan, 27-32 koko liikassa. Päästetyt ollaan siellä 26-32, eli ei tehdä maaleja omiin soi. Vähän samalla luku kuin Chicagolla, 10,5, 10,58, joka on itse asiassa 7-32. Eli on jännä, kuinka hyvin ne pystyy paikoista viimeistelemään. Et mikä nyt sijoitus olisikaan, että jos tuo laukausprosentti olisi normaalilla tasolla, että se olisi paljon alempi, ei ole kumminkaan tunnettu joukkue siitä, että olisi hirveästi huippumaalintekijöitä, niin sulla on kumminkin liikan seitsemänneksi paras. Kouso for a pop expected, eli jälleen missä menee maali odottama, ollaan linjassa, mitä on ennakoitu, kuinka paljon maaleja tulee vastaan, niin toi on miinus 20,92 tarkoittaa, että heillä on tehty yli 20 maalia vähemmän kuin ollaan odotettu tällä hetkellä kautta kohden. Eli ihan huikeasti on tällä hetkellä molari pelon, eli Velmanka varsinkin, niin loistaa veskaritilastoista kuudes paras odottamaan tällä hetkellä, mitä koko liikassa on niin kuin pelattu odottamaan nähden. Heille on ammottu vaarasta sektorilta viideksi eniten, eli heille tulee paljon kuteja, silti on päästetty 20 maalia alle odottamaan, eli loistavaa veskaripeliä, itse ampuva kuudenneksi heikoiteen vaarasta sektorilta koko liikassa, ja silti sun laukaisuprosentti on seitsemänneksi paras. Eli sä et saa maalipaikkoja vaarasta sektorilta ja silti sun laukaisuprosentti on seitsemänneksi paras. Niin hirveä ollut toi tuottosia hyökkäyspäässä. Ylivoima heikkoa 8,8, alivoima 74,5 on heikkoa. Neljänneksi vähiten heiltä kiekonriistoja luopuvat 18 vähiten, eli sama homma kuin Chicagolla. No lukemat näyttää vähän paremmalta, mitä oikeasti mutta kun ei olla hirveästi kiekossa, niin se vähän nostaa tavallaan näiden jengien tilastoja paremmaksi. Vel Menkka torjunut yli 14 maalia yli odottamaan, joka on tällä hetkellä koko liikan kahdeksanneksi paras suoritus. Eli hän on pelannut tosi hyvin tuo Arizona maalissa. Oli jännää, että hänen sopimus kolme kertaa 2,7-2 miljoonaa per kausi, noin edullinen. Niin minkä teikö kukaan jengiä ei ottanut sitä siirtorajalla? Ehkä Arizona hän on kaupata heidän ykköskassari ja halpa kassari, mutta luulisi, että olisi kaupannut kerta tuosta aika kova valuen, se on takaisinpäin. Chikrin lähti pilkkahintaa, mutta niin kuin sanoin aikaisemmin, rakennus on käynnissä seuraavan kolmeen vuoteen, 22 varausta on kiva lähteä rakentaa. Kostisperi ja Chikrin lähti pakista, niin pakissa ei ole ketään, tekee välimäelle hyvää totta kai, saa pelata paljon. Ainoa valopilkku on tuo Clayton Keller hyökkäyskaissa piste per peli tuommoisten ketjukaverien kanssa, niin huikea suoritus. Eli tosi jännä tämä Arizona, että, että, että on ollut huikealla tasolla siihen nähdä, että maalipaikkoja ei saada. Ett, että, mutta varaustilanne hyvä, tosta on kiva lähteä rakentamaan eteenpäin siinä mitä. Avataan tähän myös toi Arizonan, että ketkä pelaat siellä onnistui, näette vähän. Nyt tulee vähän enemmän hajontaa kuin Chicagon osalta, eli kekkä vaikuttaa joukkueen peliin positiivisesti, niin on kiva löytää, että siellä Juuso Välimäki löytyy tuolta koaviosta, milloin joukkueen peli on parempaa, Matias Marcelli löytyy sieltä, totta kai Clayton Kelleri ja Nick Maltsion on myös, mutta on kiva nähdä, että suomalaiset Matseli ja välimäki tuo siihen joukkueeseen jotain lisää, jotta se peli on parempaa, mitä se olisi ilman heitä. Eli nämä on totta kai tärkeitä statsia heille, kun mennään ensi kautta, että saa isompaa roolia Arizona jengissä. Mutta tässä oikeastaan Arizona pysyy alhaalla, kun Chicago yrittää varauksia kerätä, vaan turha tähän on käyttää sen enempää aikaa, mennään eteenpäin. Seuraavaksi sitten tämä St. Louis Plus, joku mulla yllätys. Tällä hetkellä Division on kuudes. Mä ajattelin, että ne on paljon korkeammalla. Mitä mä kirjoitin ennen kauden alkua, Viime vuonna yhdeksän pelaajaa teki yli 20 maalia, Perron oli ainoa, joka lähti, eli sulle jäi kahdeksan yli 20 maalin miestä sinne. Mä ajattelin, että kyllä nyt semmoinen volyymi, jos sulla on kolmeen kenttää laittaa 20 maalin miehiä, niin kyllä sen pitäisi jaksaa tuossa divisioonassa. Pakisto ei riitä, kuten ei viime vuonnakaan liian hidas. Mä, pistin nämä divisioonan ennakossa kakkoseksi, mutta mä ajattelin, että näin ei riittää mutta mä en mä ajattelin, että nää näin paljon sukeltaa. Pinnikton, tuleeko, pystyykö tulemaan takaisin mestaruusvuoden tasolle? No ei ole pystynyt, kohta näette, ei ole statsit siellä, missä pitäisi olla, on pelannut alle odotusten, niin se ei on ollut iso kysymysmerkki. Mennään katsoa vähän heidän dataa tähän väliin. Mennään katsomaan, mitä Saint Louis sitten mättää oikein. Mä pistin tosiaan divisioona divisiona kakkoseksi. Tässä löytyy heti yksi syy. Tehdyt maalit 28 32 viime vuonna. 9 20 maalin rikkoja. Nyt sun maalinteko tökkii päästetyt omiin, 28-32 omiin soi liikaa, eli yksinkertainen kaava, että maaleja omiin soi liikaa, niin ei ole voittavaa jääkiekkoa. Laukaisuprosentti on ollut 10,44, vähän sama kuin äskeinen keissi Arizonan kohdalta, 9-32, eli yllättävän kova ollut laukaisuprosentti siihen nähden, että tota, maaleja ei tehdä kokonaisuudessaan paljon. Goes for above expected, eli ollaan tehty 15 maalia yli odottamaan, eli tämä tavallaan menee hyvin linjassa, eli on tehty yli odottaman maaleja, eli maalipaikoille ei hirveästi päästä, mutta laukausprosentti on ollut ihmeen kovalla tasolla, niin tavallaan kokonaismäärä on korkeampi kuin se odottama. Eli 15 maali on plussalla odottamassa, se ei silti se kokonaismäärä koko liikan tasolla korkea kerta, ollaan siellä 22, eli niitä pitäisi olla vielä alempana, mitä ne tällä hetkellä on. Mitä heille on tehty, niin 14 maalia tehty yli eli kuten sanoin, Pinnington ja puolustuspää ei ole onnistunut, siellä on päästetty enemmän kuin olisi pitänyt tähän mennessä, Eli laukaisuprosentti nostaa tällä hetkellä noita arvoja vähän liikaakin. Heillä ammuttu vasta sektorista liikan neljännestä eniten, eli keskikastin joukkue itse ampuu toisiksi vähiten. Eli jännä homma, että taas sama homma, sun laukaisuprosentti on koko liikan yhdeksänneksi paras, mutta sä itse pääst vaaralliselta sektorilta ampuun toisiksi vähiten. Eli et saa luotua vaarallisia maalipaikkoja, mutta ne mistä vähät, mitkä sä saat, sä oot tosi hyvin laittamaan löytää Ylivoima vähälle 20 pinnaa, alivoima 76,1. No, aika keskitason suorituksia. Riistävät kiekkoja yhdeksänneksi eniten ja menettävät yhdeksäksi vähiten, eli tavallaan se on ihan voittavaa kiekkoa, mutta tässä tulee yksi iso ongelma. Jos me vedetään koko runkosarjan joukkueet ja katsotaan jokaisen joukkueen torjuntaprosentti veskarille kokonaisuutena, ei vaan yhtä veskaria, vaan kokonaisuutena, ketkä veskarit siellä on pelannut, niin Saint Louisin torjuntaprosentti koko tandeemille maalivahti 2,3 kuinka monta onkaan pelannut, niin on koko liikan neljänneksi huonoin, 88,6. Eli veskari peli on hirveän heikko heillä tällä hetkellä. Välimallin jengiä mä kirjoitin tähän pitkiä sopimuksia annettu paljon. Siellä muutamia Kairu ja Robert Thomas annettu pitkiä 7-8 vuoden sopimuksia. Mua vähän härää kysymysmerkki, että onko ne kuitenkaan semmoisia niin hyviä pelaajia, kelle sä voit rakentaa tulevaisuuden, että maksettiin oikeille pelaajille, että onko ne vähän niitä välimallin kuitenkin jätkiä, että jos sä tarvisit niitä staroja pitkillä sopimuksilla, kehen sä et rakentaa, niin saa nähdä, että en oikein tiedä, mitä tuolla seintuissa pitäisi tehdä, pitäisikö se räjäyttää, rakentaa uudestaan, kaupota muutama pelaaja, rakentaa näiden pelaajien ympärille, mitä mä sanoin tuossa, en oikein tiedä. Varauksia kun katsoo tällä hetkellä, niillä on kolme tälle kesälle, kauppaako noin ei ottaa pelaajia sisään vai ottaako varauksia niistä, tai varaako niillä pelaajia lähteä vähän rakentaa, saa nähdä, mutta aika vaikea kausi ollut se ei, ei toimi veskaripeli, ei päästä maalipaikoille, vähistä paikoista vähän tehdään kuitenkin maaleja, ei ole voittavaa kiekkoa, siksi ne on tuo divisionan pohjalla. Avataan tähän myös tämä, että nähdään, miten pelaajat on onnistunut siellä. Aikamoinen, aika, moni pelaaja on tuo vasemmassa alakulmassa, että ihan sama onko ne tai ei, niin, niin, niin silti se joukkueen peli on ollut huono. Ainoa, joka sieltä on vähän nostunut ero, on Josh Leivo, joka löytyy oikeasta alakulmasta, mutta vähän huolestuttava. Tämä totta kai ei tule pelkästään Saint-Louisista, kun on pelannut, niin vähän, tulee sieltä aikaisemmista seurasta tuo Kapasen statsi, eli joukkueen peli yleensä NHL on parempaa kuin kapane on poistoja. On aika hälyttävä merkki, että miten... Miten toi Kapasin ura tulee jatkuun, että jos sä tällä hetkellä jo tuolla, että joukkueen peli on parempaa kuin saa pois, niin alkaa olla viimeisiä hetkiä, kun pitäisi niin suunnan alkaa muuttua. Mutta siinä oli Saint Louis Plus. Nähtiin vähän syytä, että minkä takia ne on siellä pohjalla tällä hetkellä. En usko, että se tulevaisuus on hirveästi valoisampi. Ensi kausillakaan tulee olemaan siellä aika sentraali varmaan pohjalla. Siellä tulee olemaan Arizonaa, siellä tulee olemaan Chicago kauan. Minne sota tulee varmasti tippuun sen, kun se tulee palkkakato-ongelmia ja se varmaan yksi niistä kanssa, joka tulee vähän valahtaa, ellei jotain isoja liikkeitä tee, mutta siinä ei seitluisi ketä, se jengi kiinnostaa, mennään eteenpäin kohti Nashville Predatorsia. No mitäs Nashvillestä sanottiin kauden alussa? Vahvistui viime kaudesta Niederat ja McDonald tuli, mä ajattelin, että se on automaattinen lisä, oli viime vuonna niin hyviä jo divisioonasta, otti suoran playeripaikan. McDonald oli kumminkin isossa roolissa tuo Tampassa, ajattelin, että se tuo vielä syvyyttä sinne lisää. Hyvä pakisto jo valmiiksi, Saros lankin hyvä kaksikko ja kirjoitin kuitenkin, että Saros oltava monsteri, koska jengi ei hirveästi maaleja, maaleja tee, niin viime vuonna kyllä siellä kuustoa koko liikassa, että Saroksen oltava tosi hyvä, jos toi jengi meinaa mennä playereihin ja siellä pitkälle. No, onko Saros onnistunut ja miten se maalin onko tökkinyt tällä kaudella? Tästä näette tehdyt maalit. Sama ongelma jatkuu oikeastaan vielä pahemmin kuin viime kaudella siellä 26 32, vaikea mennä playereihin, jos saat liigan kuudenneksi tai seitsemäksi huonoin tekemään maaleja. Päästyt maalit 11 kautta 32 omiin, ei edelleenkään hirveästi kolis. Saros ja kumppanit on pelannut tosi hyvin, mutta hyökkäys päässään tällä hetkellä se ongelma, oikeastaan nämä kaksi tilastoa se jo kertoo. hyökkäys vähän ei tehdä maaleja, omiin estetään tarpeeksi hyvin, jos saat siellä on 11 päästötyön maaleissa, koko liikassa, niin kyllähän sun pitäisi tapalla playoff paikasta. Laukaisuprosentti 9,43 on liikan pohja sakkaa huonoimman kymmenen joukossa. Tämä seuraava statsi, tämä mua niin oikeasti avasi tämän Näsvillen tilanteen. Goals for of expected, miinus 37,35. Eli Nashville on 37 maalia alle odottamaan tällä hetkellä. Jos ne olisi tehnyt sen 37 maalia enemmän, niin eiköhän siellä runkosarjassakin olisi pisteitä, tai runkosarjan tavallaan taulukossa olisi pisteitä muutama enemmän, ja ne taistelisi sitä playoff-paikasta, niin tämä on selkeästi se oidan ongelma. Mitä sitten omiin? Miinus 40,72 liigan toiseksi paras, eli ne on päästänyt 40 maalia alle odottamaan. Niin sehän kertoo, kuinka hyvin Saros on ollut tuo liigan toisiksi paras toi, toi tilasto. Et miettikää, kuinka sekaisin tämä joukko on, että sä te oot tehnyt liikan vähiten maaleja odottamaan nähden, mutta sä oot päästänyt toisiksi vähiten odottaa mähäinen niin koko liikas, eli oma pää toimii, Saros Lankinen toimii, mutta Duchen ja kumppanit ei pysty toimittamaan tällä hetkellä. Heille on ammuttu vaarasta sektorilta, ja taas miten ne itse ampuu, niin molemmat on keskikastissa tällä hetkellä, eli ihan voittavaa koeja, mutta yli paljon vaarasta sektorista. Ylivoima 90 pinnaa, alivoima 81, okei, ei mitään supertilastoja, Kiekon ja menetykset kans keskikastissa, eli ei yli paljon menetetä, mutta ei myös riistetäkään. Eli pelataan kumminkin ihan ok, voittavaa kiekkoa. Saros, goals saved up expected. Eli Saros on törmännyt melkein 29 maalia yli odottamaan tällä hetkellä, joka on liikan kolmes paras lukemassa. Ulumarkki ja Sorokki eiellä, mutta muuten Saros on todennut melkein 30 maalia yli odottama, eli ihan vesinä suoritus. Ei totta kai tule voittaa, sen tulee Ulumark voittaa ja ei tule stop stop kolmikossa, ja en usko kerta näissä myös playereihin, mutta voi sanoa, Saros ainakin puhtaalla omatunnolla on pelannut huippukauden ja antanut joukkojen mahdollisuuden voittaa, jos sä oot 30 maalia yli odottava ja muutenkin lankinen mukaan että jos me katsotaan taas koko joukkueet tai listaa prosenttia koko kaudelle, niin Nashville on koko liigan kuudennes paras, eli veskaripeli on toiminut hienosti. Ongelmia on myös tämä pakkien pisteet, jos ei tehnyt 54 pistettä, mutta selkeä seuraavat pisteet 18, 59. laajuutta ei ole, hyökkääjät 52, 42, 36, 28, Eli tällä hetkellä, jos jo heidän paras pistemies, kun hyökkäissä paras on 52 pistettä, niin on aika heikko, kun vertaa, että Matt, Matt David on tällä hetkellä 120 pistettä, niin sun paras hyökkäjä 52 pisteessä, niin on tosi heikko lukema. Viime vuonna monella tykkikausi, joka ehkä sokas mut, kun mä tein tätä ennakkoa ja nostin niiden liian korkealle. Dusein teki viime vuonna 86 pistettä, nyt on 68 pisteen vauhdissa. Josi teki monsterikausen 96 pistettä, nyt on 75 pisteen vauhdissa. Eli olisi pitänyt itse nyt jälkikäteen ennakossa vähän huomioida se, että kaikki pelaa pelas vähän niin kuin ylihyvän kauden. Saros oli huippu, Dusein pelasi hyvin, Johansen pelasi hyvin, Josi pelasi hyvin. Kaikki pelasi niin kuin elämänsä kauden, niin onko se yleensä jatkuva trendi, että voiko sä pelata ensi kaudella samalla lailla. Että nyt kun ne tullaan vähän alaspäin, niin kummasti se runkosarjan sijoituskin tippuu. että mä vähän itse sokastuin heidän kaudesta liikaa. Et, et, Ikävä, ikävä homma tavallaan, niin kuin suomalaislasien, kun katsoo, että Saros antaa mahdollisuuden voittaa, pelataan omaa pahaa voittavaa kiekkoa, mutta hyökkäyspäähän ei pystytä mitään tekemään ja se on tällä hetkellä heillä se akilleen kantapää. Mutta tämä on se syy, miksi näitä dataa on kiva avata teille. Me löydetään se syy, miksi joku joukkue menestyy ja miksi joku joku ei. Jos me vaan katsotaan, että okei, pisteet on tossa ja maaliedotus on tätä, niin ei se välttämättä kerro, ei sitä vaikea huomata, että mikä se syy on, miksi niillä kulje. Mutta tästähän me nähdään, että hyökkääjien tehot on heikot, maalin teko on koko liika heikoimpia, niin se on se suurin syy. Ja voidaan nostaa taas niitä esille, että mikä toimii niin kuin maalivahtipeli. Tämän takia nämä edistyneet data on tosi hyvä. Totta kai me tarjotaan silmätesti ja nähdään, että mikä on valmentajan vaikutus ja minkä sitä peliä ylipäätään pelaa, mutta tämä on hyvä tämä data tällä taustalla. Avataan tähän ja katsotaan vähän, että ketkä on onnistunut siellä. Eli Tämä oli tavallaan yllätys mulle, toi McDonough on tuo oikeassa yläkulmassa, eli Better Without Him, eli joukkue on parempi pelata ilman häntä, ja mä nostin kausiennakossa ennakossa hänet yhdeksi isoimmaksi kriteeriksi, miksi tämä joukkue tulee menestyyn, pelasi ihmisiä Tampassa, kun ne tappeli ja voitti mestaruuksia, niin McDonald oli isossa roolissa, siellä jännät, että se ei ole jatkinut täällä. Tavallaan Tyson Perry, en ole yhtään yllättynyt, että joukkueen peli on hyvä, on se, on se jäällä tai ei, ei ole mikään niin, iso palanen voittavaa jääkiekkoa on se missä tahansa joukkueessa tahansa, lähinnä ylivoimassa voi auttaa. Kekkä tuo auttaa, pelaa parempaa peliä, jos Josi auttaa, Johan se Forsberg kärkeä ja on pystynyt tuottaa. Mikä on mukava löytää tuolta suomalaislasien kautta, kun vähän taas tirkistää, niin Juuso Pärssin on tuolla. Joukkueen peli on parempaa kun hän on pelaamassa kuin että hän on pois. Povaa, hyvä ensi kaudella, Tootsi. Ensi saa tavallaan paikan sieltä ja pystyy vakiinnuttamaan aseman. Ainakin tämä data tukee sitä. Mutta siinä oli Näsville löydetty hyvin syytä, että miksi ei ole tänä vuonna onnistunut niin hyvin kuin viime kautena, mikä siellä mättää, no mitä tapahtuu ensi vuosina, pystyykö ne nousemaan sieltä takas, varmasti. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten ne tekee ne kumminkin kauppas niiden Niederreiteria pois, pitäisikö ne rakentaa kunnolla uudestaan, vai rakentaako vielä nykyisen päälle, sulla on siellä Josia, Sarosta, Dusen ja kumppaneita, rakennaksia vielä päälle ja kokeilet. Mä en ikinä oikein usko, että niillä, niillä voittaa, niillä palaa mestaruutta, mutta vaikea ehkä kaikki kaupata pois. Jos siis miettii Sarospelon huippukauden, sulla on pari vuotta vielä sopimusta jäljellä, sen kun kauppaisi pois, niin hirveä olisi vaihtoarvoa takassa, siis hirveästi varauksia, mutta katsotaan, että tämän ensi kesällä niillä on pari ykköskieloksen varausta, niin pari kakkoskieloksen varausta, että varaatko pelaajia tuohon sisällä, että sitä kautta tuomaan uusia pelaajia vai kauppaatko varauksen pois, otat valmiita pelaajia. Jos mä olisin Näsville, niin Sulla on kuitenkin vielä saros, sulla on josisia, sulla on kärki, niin mitä jos kauppaisit noin varaukset pois ja ottaisit pelaajia sisään, saisit lisää leveyttä, Duseen ja kumppanin lisää li, siivelle sinne. Pakistoon voit hakea jos rinnalla jotain lisää pelaajia, niin toi on iso kysymys. Pahin, pahin mitä muista Näsville on tehdä se, että ne ei tekee mitään, että ne on vaan tässä. Sitten te olette tuossa väliakailla, seuraavat viisi vuotta ja pelaat vanhenee ja te ette voittanut mitään, mutta te ette sanonut mitään varauksista sitä sisäänkään, ette ajoissa pelaaja pois, sitten te olette tekeen sen rebuildin, se vie taas sen seitsemän vuotta, niin te olette epärelevantti joukkue, että se 15 vuotta, Et nyt pitää päättää. Joko te heittätte ne varaukset pois, otatte äijä sisään, all in, tai lähdette nyt jo rakentaa ja teette parempaa tulevaisuutta ja jätätte muutama pelaat sinne rakentaa sitä, sitä uutta tulemista, niin mutta jos sä jää tuohon välivaiheeseen, että me ei oikein tehdä mitään, että mennään tällä korrella nytteen ja toivotaan parasta, niin joka vuosi noi Colorado sun muut jengit tulee syömään teidän elävältä, että ei teillä mitään jakoa. Mennään eteenpäin. Mitäs sitten Winnipeg? No on tällä hetkellä siellä neljä, mä aloitin ne siellä viisi ennakossa, niin katsotaan mitä mä kauden alussa mainitsin heistä. Sanoin, että alas mennään, jotain kertoo pukukopista kuin liidereistä, on viiteen kauteen lähtenyt pihalle. Valmentaja Maurice, Laine, Stasnis, Dupua haluaa pois, Montrealin Lät, edelleen kapteeni halus pois sieltä, Evander Kane halusi pois, Jacob Trupa halusi pois sieltä, Andrew Kopp halusi pois, niin ei ole ikinä hyvä merkki, jos noin paljon pelaajia haluaa pois, ja samat Shiflet ja Viileet ja kumppanit jää sinne myrkyttämään sitä koppia. Jos koppi on niin huono, niin ei koskaan joukkue pärjää, koska ei se ei pelata sillä samalla ja yhteisellä sydämellä. Viiler saife läkkiä pois, mä sanoin, puhdistaa koppia ja uutta tuulta sisälle. Nykyinen rosteri menee hukkaa Hellepak maalissa, koonoi sun muut. Mutta toki parempi ja laajempi rosteri on kuin minne sotilaat voi pärjätä, mutta mä en uskonut, että tämä henki tulee viemään näitä mihinkään. Se oli se mun kauden ennakko. No katsotaan, miten Winnipegillä on sitten mennyt. Tehdyt maalit siellä 18-32, keskikasti keskikasti joukkue tällä hetkellä pystyy tekemään maaleja päästetyt 12 paras tällä hetkellä, eli oma pää toimii Helle Pak, Ihan vesi ja vesinätason maalivahti auttaa heitä hirveästi. Laukaisu prosentti 10,24 liikan 13 paras, eli pystytään kumminkin sitä vähäisimmistä maalipaikoista tekemään maaleja, yllättävän hyvin koko liikaan nähden. Goes for above eli jälleen kerran se maali odottama ollaan 12 maalia pakkasella, eli ei ole tehty maaleja tarpeeksi maalipaikkojen nähden. Goals against, eli kuinka hyvin on maaleja vältetty omiin menemästä odottamaan nähden, niin miinus 23,76, joka on liikan viidenneksi paras, eli ihan sama kuin Saroksella, Hellepak, he pelaa tosi hyvää kautta täällä Winnipegissä, estää maaleja tosi hyvin, pakisto pelaa hyvin, eli miinus 23 maalia odottamaan nähden on päästetty vähemmän maaleja. Eli jos toi olisi lähemmäs sitä nollaa, eli oltaisiin päästetty niin kuin on odotettu, niin olisi toi Winnipeg siellä siellä viisi, niin kuin mä ennakoin kauden alussa. Eli nyt on hellepakkeen vähän paremmin, niin se on korkeammalla, mitä mä laitoin ne. Laitoin ennakossa, eli jos mä laitoin siellä viisi, niin siellä on neljä ja hellepaksia loistaa, niin ei se silti kerro sitä tai muuta sitä totuutta, että ei tämä hirveän kaksinen jengi tällä kaudella ole ollut. Miten heille ammutaan vasta sektorilta ja miten he ampuu vasta sektorilta vastustajalle, niin ollaan aika kesikasti joukkue, eli ei mitenkään yli paljon tai yli vähän. Ylivoima 21 pinna, alivoima 83,5 on hyvä, se on liikan kolmanneksi paras. Kiekon menetyksiä tulee kahdeksanneksi eniten ja omalla alueella itse asiassa menettävät kiekkoa toisiksi eniten koko liikassa. Eli se ei ole voittavaa kiekkoa, että jos omalla alueella menettää kiekkoa toisiksi eniten koko liikassa, ja siihen nähden Hellepäk joutuu sut pelastaa, että sä oot päästänyt 23 maalia alle odottamaan, eli kertoo jälleen kerran sitä, Hellepäk pelastaa jo tosi paljon, että jos noin paljon tulee kiekomentoksi omalla alueella ja niistä vaarallisia paikkoja vastustajalle, niin Veskarin pitää loistaa. Hellepäk on torjunut 22,8 maalia yli odottama koko liikas, joka on viideksi paras lukema ja tappelee taas sitä vesinä Pakkien pisteet, 67 pinnaa, Josh Morrisin jälkeen tulee 26-20, eli se taso vähän tippuu niin mun kysymys on tuohon, että Morisi johtaa tällä hetkellä paljon hänen varassa. Kestääkö toi nyt on vähän sellainen suonevetokausi, Kestääkö se playereissa, että ikinä pelon noin hyvää kautta? Ja sama homma, jos Morsille käy jotain, tulee loukkaantuminen, mitä sitten? Siellä ei ole laajuutta taustalla. Mun viimeinen klausuli tuossa alla on, että olisi ollut paremmin nyt all in trade koska ensi kausi on viimeinen kausi, kun ne yrittää tällä rungolla. Sitten pakkahajo. Siellä on muun mm. muassa Hellepaki, jonka soppari, soppari loppuu ensi kauden jälkeen. Haluaako jäädä sinne? Blake Wheelerin sopimus loppuu ensi kauden jälkeen, Saiflen sopimus loppuu, dupuan loppuu tämän kauden jälkeen, haluaa Montrealiin, Niederreiterin sopimus loppuu ensi kauden jälkeen, niin mitä sä teet tulovan kauden jälkeen, ei tämä vaan vie ensi kausi, kun pelataan, niin mitä sitten? Et nyt mun, mä oon että miksei Winnipeg mennyt nyt all in ja kaupannut kaikkia varauksia, kaikkia pois, ottanut äijä sisään, länsi on heikompi, kokeile vielä kerran, että päästäkö sieltä tulee läpi ja sitten se hajottaa se pakka ja, ja, ja lähteä uudelleen rakentaa. Että jos sä nyt jäät tähän välimallin jengiksi, niin sä odotat sitten ensi kauden, sitten toi pakka hajoaa väkisinkin, kun Hellepak ja kumppanit todennäköisesti haluaa pois tuolta. ja onko toi Winnipeg nyt kai kenenkään ykkössuosiossa, niin Mä olisin toivonut, että ne pistää kaikki all in. Ehkä ne tekee ensi ja näkee sen, että heitä on viimeinen kausi, kun mennään nyt kaikki all in. Otetaan vapaalta markkinoilta pelaajia kesällä, ollaan aggressiivisia trade deadlinella. Ihmet, ne ei tehnyt sitä vielä kertaa, länsi on täysin auki. Mutta katsotaan kenttäpelästä. Me tiedetään että hellepakki onnistuu hyvin. Miten nämä pelaajat overall? No, kenen kanssa peli on parempaa kuin ilman hiitä, niin siellä on Josh Morsi, siellä on Scheifler, Connor tuottaa hyvin pelille. Kekka taas on sitten pelannut vähän tota, heikommin tällä hetkellä, siellä on Sakumään alainen, ei ole hirveän hyvin pelannut silloin, kun on päässyt pelaamaan. Äh, Gustafsson, sun muuta, Neil Pink, top 4 pakki, ei ole pelannut hirveän hyvin. Et, ei tuolta nyt mitään isompia erikoisuuksia löydät. aika oletetut, oletetut nimet tuokeiden avulla toi peli on parempaa kuin ilman heitä. Et tässä oikeastaan oli sitten toi Winnipegin katsaus, mennään eteenpäin. Sitten sijalle kolme tällä hetkellä centralissaan on Colorado, Avalanche, Keila Makar ja kumppanit. Totta kai mä odotin niinku kaikki, että ne voittaa ja rymisten tämän divisioonan, mutta he kukaan odottanut, että ne on niin paljon loukkaantumisia kauden aikana. Ländeskokki kapteen koko kauden poissa. Öö, Mäkkin oli jo välillä oli pois lehkoinen ja välillä Rantanen pelasi ihan AHL-jengillä tässä kauden mittaan, joten ei kukaan voinut olettaa, että niillä on paljon, noin paljon loukkaantumista, mitä tällä vuonna on ollut. Varmaan kellään ei ole historian varassa ollut näin paljon mestaruusvoiton jälkeen, joten niille ei vaan voi mitään. Katsotaan, mitä mä kauden se sanoin. Liikan paras pakki, no se on tossa ihan sama. Joku fanipoja tehkuttaa tota ja... ja, ja... Osa sanoo, että joku muu, totta kai Erik Karlsson tänä vuonna huikea, hattu päästä. Kyllä Keil Makar on se paras pakki ja paras top 6 pakisto heillä on koko liigassa. Siellä on kuitenkin Makar, Chase, Girard, Manson, EJ, Johnsonin top 6 pakisto paras koko liigassa, kun ollaan terveenä. Todella kova top 6 hyökkäys, kaikki tietää ketä siellä on. Lehkonen, Nitsu, Ichu, Nitsuskin melkein kaksi parasta kahden suunnan laitahyökkää ja Kore pysyi hyvin koossa, Rodriguez ja Myers hyviä hakuja, Kemper ulos, Katri ja Purakovski ulos totta kai vaikuttaa, seuraa Bowen Paeren, olisi varmaan niin on kuin... sanonut jo monesti tuo Instan puolella, tulkaa siellä käymään, siellä tulee paljon kontenttia, niin Paere, moni ei tiedä, se vähän jää piiloon tuo Makari varsinkin ja teipsin takana, mutta toi poika kun saa yhdenkin täyden ja ehjän kauden, että se on terveenä, niin tulee hakkaan semmoinen 50-60 pinnaa, varsinkin jos vähänkin saa ylivoimavastuuta. Tosi samanlainen pelaaja kuin tämä numero nelonen. Itse pelaa myös numerolla neljä tämä Bowen Tosi saman tyylin. Mikä tässä on parempaa kuin Heiskasessa on se, että hän on parempi laukaus. Et jossakin jengissä olisi varmasti ykkösylivoimapakki. Huikea pelaaja. Ja, ja mä toivon, että saisi yhdenkin ehjän kauden, niin koko liiga tulisi tietää, että kuinka hyvä tuo pelaaja on. Jännä nähdä ensi kesänä, että mitä ne antaa sille jatkosopimuksessa. Tulee olla mielenkiintoinen nähdä, että onko samantien pitkä pahvi, 6-7 vuotta, lukitaan se meille vai tehdäänkö siltasopimus vai mitä. Veskarit laitoin kyssäriksi, totta kai Rangersin kakkosmuolarista yhtäkkiä mestosjoukkojen ykköseksi. Aina on riski, että, että sä voi tietää, riittääkö. Okei, okay, se voi olla kakkosveskari ihan ok jossakin jengissä, mutta sitten pitää ottaa ykköseksi, tulee kaikki paineet, mestaruusjoukkueen paineet, miten sä kestät. Ei me vielä kestä tiedetä, miten Kerkevi tulee kestään sen, nähdään vasta playereissa. Mutta nämä oli tavallaan ennakko Koloraadon muulla tähän kauteen ja ennakoin totta kai divisiona voittoon. Mennään katsoa, miten on mennyt numeroiden varassa. Color Avalanche, tehdyt maalit siellä 19-32, eli maalinteko on takunnut, ei ole oltu se powerhouse niin kuin viime vuosina, että tehdään hirveästi maaleja. Viivona melkein voitettiin koko runkosarja, tehtiin tosi paljon maaleja. Johtuu siitä, että paljon ei jää myös loukkaantuneena, niin mä en hirveästi kiinnitä huomio tohon, tohon statsiin. Päästelyt maalit, edelleen voittavaa kiekkoa 6-32, eli omiin ei päästä paljon maaleja. Laukaisu prosentti 9,54 on siellä 22 koko liikassa, eli maalinteko Taisi olla vielä parempaa, mitä paikoista saadaan, mutta totta kai, niin kuin sanoin, pitkä pätkä pelattiin AHL-jengillä. Ei voi olettaa, että sä tulet ahl yleensä ja yhtäkkiä räppäät maaleja samalla kuin siellä. Goals for above expected, eli maali odottamaan plus kolme maalia plussalla. Goals against minus 16 maalia, eli ollaan päästetty vähemmän odottamaan nähden, eli kertoo, että veskaripeli on toiminut tällä hetkellä. Heille on ammattu vaasta sektorilta kahdeksaneksi vähiten koko liikassa mutta itse ampuvat siellä 21 koko liikas. Eli tämä on tavallaan se koloron ongelma tällä hetkellä, eli omiin ei päästä maaleja, vaarasta sektorilta ammutaan kahdeksanneksi vähiten koko liikassa, se on voittavaa kiekkoa, miten itse ammutaan 21 kautta 32 koko liikassa, eli itse ei päästä sinne vastustajan vaaralliseen sektorille, mikä on tosi yllättävää kolorion taso sen Ylivoima 22,8 on hyvä, alivoima 78,8 voi olla parempaa, pitäisi olla yli 80, mutta seuraava statsi on tavallaan tosi hyvä ja mikä povaa taas ehkäistä hyvää kevättä. Kiekon menetyksiä liikassa kaikista vähiten. Eli vähiten menettää kiekkoja koko liikassa. Jos et sä menetä kiekkoja paljon, ei tule niin paljon vastaiskuja, ei tule vastustele paikkoja, ei omissa soi, se on voittavaa kiekkoa. Ja mikä on kaikista parasta tässä, niin myös omalla alueella Koko liika vähiten kiekon menetyksi. Eli menettäisiin oman sinisen omalla puolella ja siitä kääntyisi nopea maalipaikka vaarallinen paikka omiin. Niitä tulee koko vähiten koko liikassa. Tämä on voittavaa kiekkoa, erinomainen tilasto, kun mennään kevättä kohden. Kerta, jos sä nyt liikaa huonompia, ei se yhtäkkiä kevään play muutu mihinkään. Georgievin statsit torjunut 16 maalia yli odottamme, joka on liikan seitsemäs paras lukema. Ei tarvi olla liikan paras maali, mutta on silti hyvä, että sulla on liikan seitsemäs paras lukema tässä tilastossa. Tuut kakkosveskarina sisään, ei ole helppo paikka. Ja Molari kompo kaikkien ainsa, siellä on pelannut äh, Kierkiev, Fransuus ja Annunenkin muutaman pelin, niin koko liikan mittakaavassa, koko joukkueen torjuntaprosentti Veskarilla on koko liikan viidenneksi paras. Eli Veskari peli on toiminut tosi hyvin siihen nähden, että taitaa olla koko liikan kolmesta neljänneksi halvin maalivahtikompo, eli Kerkevi tienaa vähän yli kolme miljoonaa, fransusi pari miljoonaa, niin eihän me voida olettaa, että Kerkevi kolme, kolme miljoonaa pahavilla olisi yhtä hyvä kuin 90 miljoonaa vai joku Vasilevski. Että sä voi olettaa, että sä oleta kolme miljoonaa hyökkäjältäkin samoja tehoja kuin Mäkkiinonilta ja Rantaselta. Ei se mene vaan niin. Niin siihen nähdä, että sulla on kolme ja puoli miljoonaa maalivahti ykkösveskarina, niin sulla on seit, koko liikan seitsemäs paras lukema tällä veskarilla ja koko maalivahti kompona koko liikan viides paras, niin onhan se huikea suoritus maalivahdelta ja koko joukkueelta yhteensä. Et harva joukkue, jos sulla on noin edullinen maalivahti niin saat noin paljon irti noista, niin toi on hyvällä tuolla, kun mennään kevättä kohden. Makar, Tains, Pyrän, ehkä liikan paras top 4 pakisto on edelleen, allekirjoitan sen. Mäkkinen ja Rantanen matkalla ekaa kertaa on molemmat sataan pisteeseen, jos hienoa, kun ne sais sen sadan pisteen raja rikki urallaan. Ja Rane, hei, matkalla kohti 50 maalia. Edellinen, kuka oli edelleen suomalainen, joka teki 50 maalia kaudella ja milloin? Anna muutaman sekunnin aikaa, niin voitte miettiä. Eli edellinen runkosarjassa 50 maalia tehnyt pelaaja kuka ja milloin? Jos Rane rikkoo tänä vuonna 50 maalin rajan, se on ensimmäinen suomalainen sitten 97-98 vuoden, kun Teemu Selänen teki. Miettikää, mennyt 25 vuotta, kun edellisen kerran on 50 maalia tehty suomalais, to, suomalaisen toimesta NHL liikassa, niin ihan mahtava, jos Ranne saisi 50 maalia rikki, niin saataisiin tavallaan huikea suomalainen tarina siitäkin aikaa. Äh, mikä on koloran on etu tavallaan loppurunkosarjaan? Ollaan siellä kolme, vieläkin voidaan divisiona voittaa, ei ole ehkä helppo, kun tällaisia on siellä kärjessä, mutta mä voin avata tähän, niin Kolora on tällä hetkellä koko liikan helpoin, no tuo on vähän vanha tilasto, Kälkeri on tossa, mutta päivitty just, niin Colorado on koko liikan helpo loppuohjelma. Eli minkälaisia jengejä sua vastassa. Kyllä netissä on kaikkea tilastoa, ne niin voi katsoa, että oletettavasti kellä on liika helpoin ongelma, ohjelma, kellä vaikein. No, ei sitä aina tiedä, että jokut joukkueet pelaa paremmin jotain joukkoita vastaan, mutta tavallaan mitä oletetaan, niin koko liikan heikoin, helpoin loppuohjelma Colorado, niin olisi mahku ottaa paljon pisteitä ja nousta siellä kaksi tai yksi Kaikki on auki. Mutta positiivista on tämä, niin kuin sanoin, ei päästä maaleja, ei anta vaarallisia paikkoja, veskaripeili toimii hyvin, mutta itse ei tehdä tarpeeksi maaleja, ei päästä sinne hyökkäyspäässä maalipaikalle, se on se ongelma. Ja isoin ongelma loukkaantumista, eli sehän edelleen Ländiskop kapteeni pois. Mä en aisti tuossa jengissä sitä samaa drivea, mikä oli viime vuonna. Viime vuonna ei ollut niin paljon loukkaantumisia, oltiin runkosedän kakkoinen, niin oli se hirveä drive ja näkyy. se, tavallaan se himo ja drive, että me monta vuotta pudottu kakkoskeoksaa pois, ja nyt me mennään, nyt me vedettiin all in trade deadline, ja saatiin Manson, Lehkonen, sitten Huoku, semmoinen näyttämisen halu, mä en aisti sitä nyt, mä vähän pelkään, että miten tämä kevät tulee meneen, ja mä veikkaan, että yksi iso syy on se, että Ländeskokki on pois, sun kapteeni on pois, se sielu ja henki kopistaan pois, joku voi ajatella, että mä annan liikaa merkitystä nyt kapteenille, mutta Ländeskokki on se heidän selkäranka, joka pitää mäkkinnot ja kumppanit ojennuksessa ja kopissa, se on ollut koko kauden pois. Ei ole tietoa, tuleeko takas, jos tulee takas playereihin, mikä on kunto pelannut edellisen kerran viime playereissa, eli finaaleissa juhannuksena. Ei voi olettaa, että on viime kauden tasolla heti. Mä en vaan, vaikka pelaa tavallaan voittavaa kiekkoa tällä hetkellä, mutta siinä on niin paljon Rane ja Mäkinä, ne varasatojen jengi, nyt kun on Ländiskoki pois, ei ole Kadreja, ei ole Purakovskia ja kumppaneita siellä, niin Mä en näe, että nämä menee keväällä hirveän pitkälle. Jos ne saa jostain sen drivein ja noi ykköshärät vie sen jengi, niin voi mennä lännestä läpi, kerta se on niin vahva, mutta mulla ei ole samalle luotto, mikä oli viime vuonna, niin tulee olemaan vaikea kevät. Katsotaan myös tästä koloraista, ja onnistuu, kekkä tuosta voittavaa jääkiekkoa, niin Keitä ilman se kiekko on parempaa, Siinä on Kockliano, Johnson, O'Connor, Nieto, no nelos- ja kutospakkeja, Nel tai ja neloskenttien ei niin paljon väliä. Kekkä tuo voittavaa kiekko, siellä on Mäkkin, Lehkonen, äh, Makaro, eli kärkiäijät on isossa roolissa. Mikä on yllättävää, niin äh, Devon Davis ei ole ollut hirveän hyvä tällä kaudella, ei tuo tavallaan samanlaisia attribuutteja, mitä toi viime vuonna, hänen pitää perätä omaa peliä. Lars Eller, ei ole hirveän kaksinen, mä jo kritisoin sitä hankintaa, että paljon enemmän sinne bottom kutoseen, ei tuo hirveän paljon sitä voittavaa jääkiekkoa mukana Washingtonista, mutta katsotaan, miten tämä Colorado lento tulee meneen, moni edelleen odottaa, että se menee finaaleihin, voi mennä, mutta Pelin pitää hirveästi parantua ja pitää saada ne äijät terveeksi, siis vähän pelattua yhtenäisesti sillä joukkueella, että voidaan keväällä voittaa. Paljon nyt riippuu, mihin ne tulee päätyyn tuossa playoffeissa, että jännä nähdä, mikä se, tai siis mikä sija, sija on loppusijoitus että kenet se saa vastaan, niin se merkkaa paljon, että tuleeko se heti Dallas vastaan. Saa nähdä, ei muuta kuin mennään eteenpäin. Sitten siellä kaksi, mulle iso yllätys, minne sota Wild, hattiin on siellä kuusi, ei mitään jakoa, jatkoon kerta, no niin paljon sen, Kirill varassa, nyt tulikin muuten, että se on uutinen, Tulee olla jännä nähdä tämä loppukausi, miten heille käy. kaprisovia on nyt poissa kolme ja neljä viikkoa, joka runkosarjan. Miten käy Minnesotan? Tiputaanko vähän alemmas? Meneekö Colorado ohi? Onko äkkiä Minnesota ja Colorado ekalla kierroksella vastakkain? Se olisi hirveän paha Minnesotalle. Joten nähdään, katsotaan nyt mitä tapahtuu, kun Kaprizovi on pois mua. Nyt, nyt on mielenkiintoista katsoa, mitä se jengi nyt tekee. Se on voittanut 1 0 2 -1 pelejä, yleensä ainoat ne mahlintekijät suurin piirtein, niin jännä nähdä, mihin tuo joukkue nyt venyy, että nyt punnitaan. Jos se tästä tulee hyvin ulos, se kasvattaa joukkueen hirveästi, kasvattaa niin joukkueita hirveästi siihen Kaprizovi lisänä playereihin, niin sitten on taas latu auki. Mennään katsoa, mitä mä puhuin minne se kauden alussa. Maksaa kovaa hintaa Pärisiä ja Suterin sopimusten ulosostosta. Tänä vuonna vaikuttaa palkkakaton 2,7 miljoonaa, seuraavalla kahdella kaudella se on 4,7 miljoonaa, eli sun palkkakatosta lähtee jo 5 miljoonaa pois. Sä et voi ottaa siihen ketään. Sä maksat noista ulosotosta niin paljon, niin sulla on tavallaan ensi tuleviin kauteen 5 miljoonaa pienempi palkkakatto kuin muilla. Eli sen jälkeen se tippuu kyllä sinne 1,6 miljoonaan, mutta 500 pinnaa jo palkkakatosta menee noihin. On tosi vaikea hommata siihen voittavaa rosteriin, jos sä lähdet 15 miljoonaa takamatkalta. Tämän öö, takia ne menetti Fialan tänä vuonna, oli iso palanen viime vuonna tota, Minnesodalle. Kirjoitti jo aikaisemmin kausien, kun jos Kaprizovi loukaantui, niin mitä sitten? No nyt me nähdään se nyt tuli se loukkaantuminen, mitä mä pelkäsin ennen, että mitä jos tulee, niin mitä sitten? Nyt me nähdään. Liika on yhdestä miehestä kiinni, eli kaksi pelaajaa tekee pisteet hyökkäyksessä, eli siellä on tehnyt Capriisovi ja tämä se pieni, nopea kaveri, mikä se sitten. ei Hartmani, vaan tämä, no en saa nyt mieleen, kasvot on, mutta ei tule mieleen. Mutta liika on ollut tällä hetkellä varsin kaprisovista kiinni, niin katsotaan mitä tapahtuu. Marko Rossi on kiinnostava tälle vuodelle, ei ole hirveästi päässyt pelaa. Viime vuonna uh, Coast for 60 oli tota, siellä kaksi koko liikasta, eli 3,22 teki hirveästi maaleja viime vuonna. Mä sanoin jo silloin ennakossa, että mä uskon, että tulee tippuun siellä kertaa. Toi ei ole jatkuva trendi. Kohta tullaan katsoa, ollaanko edelleen maalin, siellä kaksi koko liikassa, en usko. Ja, ja vastaavasti viime vuonna, mitä päästettiin maaleja, niin 2,33 en usko, että tulee tällä kaudella kantaan. Eli mä ajattelin, että noin on niin ääripäät, Onnistumiset viime kaudella. Nyt tullaan siellä kuusi, mutta ei ole tultu. Mennään katsomaan, mikä on minnesotan data. Kuten sanoin, viime kaudella minnesota koko liigan toiseksi niiden teki maaleja. 60 minuuttia nähden. Tänä vuonna tehdyt maalit siellä 25-32. Kävi just niin kuin mä ennakoin. Ei tehdä maaleja. Nyt loppuu se. Fiala lähti. Ne kaikki onnistumiset, mikä viime vuonna meni ihan niin kuin yläkanttiin, ne pois. niin Nyt ollaan siellä, missä pitää olla maalinteon suhteen. Siellä 25-32 ja miettikää, silti ollaan divisionan kakkonen. No tässä tulee syy, miksi ollaan päästetyt 3 32, eli omiin ei tuu maale. Laukaisuprosentti 8,68 on liikan kolmanneksi huono. Siis tämän takia nämä datat on kiva katsoa ja kaivaa, että näette näitä ihan ihmeellisiä, että miten jengi voi pelata näin hyvin. Et sun maalit on siellä 25. Vähäiset maalipaikat, mitä sä saat, sun laukaisuprosentti on liikan kolmanneksi huono ja silti saat divisionan kakkonen, niin koska toi lento tulee loppu, Goals for above expected, eli ollaan 25 maalia jäljessä koko liikan kolmanneksi huoneen. Goals against on aika linjassa, että miten maaleja on päästetty. Heille ammattu vastasektorilta yhdeksänneksi vähiten koko liikassa, ja itse ampuvat ö, vaarallisilta paikoilta vastustajalle siellä 20.32. 20 eli ei päästä vaarallisille paikoille, ne mihinkä päästään, on huono, ei tehdä maaleja, mutta silti voitetaan pelejä 1-0-2-1. Ylivoima 22,1 on hyvä, alivoima 82,5 on hyvä, eli molemmat on tosi hyvällä tolalla tällä hetkellä. Kiekon riistoja yhdeksänneksi vähiten koko liikassa, eli ei paljon riistää kiekkoja, mutta ei myöskään menetetä paljon viidenneksi vähitä. Gustafssonin maalissa, Gold Pop Expected 22,9, eli liikan neljänneksi paras lukema. Eli veskaari peli on loistanut ihan älyttömän hyvin koko Molari-kompo, eli Flööri, Gustafsson, koko, neljä, koko liigan neljänneksi paras torjuntaprosentti tällä joukkueella. Eli peräpää toimii, puolustus ja varsinkin maalivahtipeli on pitänyt tuota jengiä pinnalla. Pakkien pisteet tällä hetkellä 28, 27, 13 ja 12, eli peräpäästä ei tule hyökkäyssuuntaan mitään apua. Mietitte, että Erik Karssoni on tehnyt yli 80 pistettä, niin teidän paras pakki on tehnyt 28 pistettä se ykkös, mitä mä sanoin jo aikaisemminkin, että jokainen jengi, jos meinaa menestyä, sä tarvitsen ykkös YV, ykkös joka tuo sen 60-70 pistettä kaudessa näillä ja tällä hetkellä on, ja silti nämä menee näin hyvin, kuinka kestävää tämä peli on. Ei tee maale omissa ei soi, eli se on tällä hetkellä syy, miksi menestyy. Liikaa kaprisovin varassa, mainitsin toho. Mutta sitten mun isoin kysymys on, että kuka tämä on tämä Gustafssonin maalissa? 24-vuotias, 2016 vuoden kakkoskierroksen varaus ja pelon noin hyvin koko liikan neljänneksi paras lukema toi Save Above Expected. Eli tähän mä voin avata tämän Gustafssonin uratilasto. tää oli mulle ihan never heard maalivahti. Pari kautta sitten Ottavassa yhdeksän peliä pelasi. Viime kaudella Ottavassa 18 peliä, 3,55 maalia per peli, toisen prosenttia 90 pinnaa ei ollut odotettavissa hirveän niin ruusta tulevaisuutta. Nyt tuli minne sotaan varmaan vähän kuin Flörin kakkoseksi. Nyt 30 peliä päästettyjen maalien keskiro 1,91, torjunta prosentti 93,5. Ihan vesinä tason torjunta prosentti. Toisiksi paras päästettyjen maalien keskiarvo koko liikas ulomarkin jälkeen. No ei nyt tule vesinästä tappeleen, kun on liian vähän pelattuja pelejä, mutta mistä tämä veskari on tullut 24-vuotias kaveri, niin Siinä voi olla moneksi kaudeksi nytten taas tulevaisuutta Minnesotalle. Flööriä pihalle pikkuhiljaa, vanha kaveri, varmaan saa ensi kaudellakin siellä olla tukemassa, mutta ilman muuta Kustasson ja pelata ykköskassariksi, kassariksi, mutta jännän nähdä, mitä tälle Minnesotalle käy, että onko tää kuinka kestävää teidän mielestä tämä kiekko, että sä etten maaleja ja sun päästettyjen maaliin osuus on tosi pientä, Veskari pelaa ihan yläkanttiin, nyt on kärkipelaaja poissa, niin kuinka kauan toi vene jaksaa, Et mä en jaksa uskoa. Mä ottaisin mielellään tämän joukkueen mua vastaan playereissa kerta. Heidän statsit ei tule, että tämä tulee menee pitkällä keväällä. Mä en usko. Mä uskon, että nämä tulee ekalla kerralla putoon pois. Ihan sama, kuka tulee melkein vastaan. Tulee siellä Winnipeg, Dallas tai kuka vaan. Mä uskon, että heidän toi rosterin leveys pystyy jossain kohtaa väkisinkin tekemään maaleja. Minne se ei yhtäkkiä muuta omaa toimintaa ja siellä aletaan hirveästi tekemään niin mä en usko, että tämä jengi tulee kestään. Mä sanoin, että nämä siellä on kuusi, näiden pitäisi olla, mutta nämä veskaripelit on pelannut, tai on pelannut niin hyvin, jossain vaiheessa tämä tulee natkahtaa ja nitkahtaa tämä selkäranka. Onko se jo kauden lopussa, nyt kun on pois, onko se playereissa, en tiedä. Aika tulee kertoa. Avataan tähän vielä tämä Minnesotan pelaajataulukko. taulukko. Uh ketä sieltä löytyy tavallaan, ketkä tuo hyvää peliä, no siellä on Caprizov, Chukka oli se pelaaja, mitä mä äsken hain, että se on ollut liikaa Caprizov ja varassa noi pisteet, Pouldi, nuori jätkä ja Addison, se on hyvä, että ne on siellä, ne on tulevaisuutta, Hartmanni tuo hyvää pelaa, pelaamista, ketäs, ollaan, ketäs, ilman voidaan pelaa parempaa kiekkoa, se on aika huolestuttava, että siellä on Brodin ja Dumba, tommosia top neljä pakkeja, ne on pelannut tosi huonosti, mutta katsotaan, mihin tämä Minnesota menee. Jännä nähdä, varsinkin tämä loppuu tuleeko ne tippuu playereissa. Katsotaan, kekä tulee vastaan, mä en usko, että ne menee ekasta jatkoon. Voin jo antaa siihen mun ennakon. Mennään eteenpäin. Sitten Centralin Division 1 joukkue tällä hetkellä, Dallas Stars. Pakko sanoa, mä vähän yllättynyt, että on kauempaa karussa. Koloron pelon puolikautta kautta jengiä niin miten te ette ole 10-15 pistettä kärjestä tai miten teille 10 vistopinnan pinnan ero muihin, pitäisi olla ihan selkeästi, että tullut aika terveenä koko kauden. Katsotaan, mitä mä sanoin Dallasta kauden alkuun. Robertson pakko sainata tai muuten tullaan alas, samoin hints jatko äkkiä, ettei liian kalliiksi, no ne sai molemmille, Robertson ja Hintz on alle nyt loistavia palasia tulevaisuutta. Niin kuin mä sanoin St. Louisin kohdalla, aikalla sama pahvit St. Louisin äijillä ja Dallasin äijillä. Kumpaan, kumpaan, mä lähtisin rakentamaan tulevaisuutta. No kyllä mä luotan Robertsonin hintsiin ja, ja, ja heiskasia, jos mä lähden rakentaa tulevaisuutta, kun taas St. kaverit, niin se oli mun kysymys nimenomaan, että uskaltaisinko, uskaltaisinko mä rakentaa niihin St. jätkien varaan tulevaisuutta vai pitäisikö rajoittaa koko pankki. Dallasissa ei tätä ongelmaa, noihin ei voi rakentaa. Ero on Sekinistä ja pennistä vaikka millä hinnalla tahansa, Arizona tai johonkin, leveys ei riitä, mutta pakko sanoa, että noin papat on ollut yllättävän hyviä, sekin ja penni. On pelon hyvän kauden. Mä en usko, että enää tulee sieltä on ollut paljon, monta vaisumpaa kautta, varsinkin heidän palkkaan nähdä, mutta ne on tuonut sitä leveyttä, mitä ne tarvii, ja sitä kautta Dallas on saanut hyvin pisteet. Miro pakko nostaa 35, 35, pisteen pakista paremmaksi. Klimperi lähti, sulla on se ykkös tontiin, sulla on 8 miljoonaa pahavi, et voi tehdä vuosta kauteen 35 pistettä. Nyt pitää nousta sinne 60-70 pisteeseen isojen poikien rinnalle. Makarit, Carlsonit, kumppanit, jossain menät, mennät, että sä oot top 5 pakki, niin kuin moni suomalainen sanoi. No tällä hetkellä 62 peliä, 49 pistettä, tulee rikkoa varmaan sen 60 pistettä, niin loistava kausi Mirolta. Nyt toi pitää pitää sitten kaudesta toiseen, sun pitää pysyä ja ykkösliiderinä, niin kuin mä sanoin, että minne se on, tuota puuttuu toi pakki. Sulla pitää olla se 60 pisteen pakkisia joukkueessa. Heti näkee, että tällaisia häviä peliä, kun miroite pisteitä, ei tuo tavallaan niitä ratkaisusyöttöjä sinne, niin heti tällaisia häviä pelejä. Se on isossa roolissa tuolla, mutta hieno kausi tähän mennessä Mirolta. Katsotaan tällaisin statsit, eli divisionan kärki, centralin kärki. Tehdyt maalit 10 32, hyvällä tasolla tehdään maaleja. Päästetyt 4 32, erinomaiset tilastot, voittavaa jääkiekkoista, että liigan kymmeneksi niitä maaleja, päästät neljänneksi vähiten vaukaisu 10,20 on siellä 14, se on fine. Goals for above expected, ollaan vielä 100 maalia alle odottamaan, pitäisi olla vielä parempi maalilukema tällä hetkellä. Goals against on tehty 600 maalia heille vähän niin kuin yli odottamaan, eli on liikaa päästetty maaleja omaan päähän nähden, eli pitäisi olla vielä parempi lukema tuossa, mitä on omiin mennyt. Heille on ammuttu vastasektorilta viidenneksi vähite, eli voittavaa kiekkoa, ei tule paljon vastasektorilta kutia. Ampuvat itse vastapaikoilta kuudenneksi eniten, eli voittava kiekko. Sulle ammutaan viidenneksi vähiten parhaalta maalisektorilta kiekkoja ja itse ammus niin parhaiten, niin ohan, tuo voittava resepti. Ylivoima 23, hyvä malli. Alivoima 83, tosi hyvä, erikoistilainen pelaaminen on ihan loistavaa. Kiekon menetyksiä 19 eniten koko liikassa, mutta toisaalta ei niinkään paljon omalla alueella. Ehkä vähän kuvastaa tuo menetykset, että se on korkealla sen takia, että kun on niin paljon kiekossa. Puhuttiin muista joukkoista, jotka peräpäässä, että toi on hyvä lukema, kun ne ei ole kiekossa nyt Dallasilla on ehkä siitä kärsii vähän, kun on, on, niin paljon kiekossa, mutta toisaalta taas oli tämä Colorellakin hyvä lukema. Ottinger, Kousseiva, Bob Expected, 13,5, eli liigan 19 paras lukema. Mollari-Kompala, koko liigan kolmas paras torjuntaprosentti, eli mollari peli toimii. Pakkien pisteet 49, 19, 16, 15, eli ihme vähän, ettei kiekollista pakkia haettu siirtorajalle tuomaan Mirolle vähän taustatukea. Mitä jos Mirolle käy jotain, niin kuka siellä sitten ottaa sen liiderin paikan? Onko se Esa vai no, onko se ykköspakki, millä sä voit lähteä niin kuin Stanley cup jahtiin? En usko. Vähän yllätys, miksei ne homma on sinne kiekollista osaamista lisää. Vähän auttaa ja tuomaan tukea tähän kevään pussiin. Mutta lukemat overall osoittaa vahvaa kevättä, paljon kiinni siitä, että mikä on divisioonan loppujärjestys ja kuka tulee vastaan, mikä on ne playoff-matchit, mutta tällaisista... Mun on vaikea sanoa mitään kritiikkiä tällä hetkellä, että sä teet maaleja, sä et päästä paljon maaleja, veskaripeli toimii, ei tuu omille vaalaisia paikkoja, saat hyvin maalipaikkoja, erikoistilannepeli peli toimii, eli sulla on kaikki palansissa. Just vähän mitä oli viime vuonna Koloreolla, kun ne lähti kevätä kohde, kaikki oli palansissa. Että Pelottavan kova toi Dallas on, ikävä kyllä. Ei kuulu mun lempärijoukkoihin missään nimessä sattuneista syystä muutaman vuoden takaa, mutta voi, voi, povata heille hyvää kevättä, toivottavasti ei Colorado kohta heitä ekalla kierroksella. Katsotaan myös sitten tämä pelaaja pelaajalta vähän, että kenen kanssa tavallaan peli kulkee. Hins Pavelski ja Robertson tuo sitten voittavaa kiekkoa, kenen kanssa on better without, eli kenen kanssa on olisi olla parempi. Yllättävät Jani Hakanpää on tuolla. Mä oon ajatellut, että se on sellainen hyvä luuto, oman varmainen turvallinen, mutta näköjään aika virheherkkä pakki löytyy tuolta yläkulmasta, eli Ilman häntä peli olisi parempaa. Sieltä löytyy yksi muukin suomalainen pelaaja, jonka nimeä en suostu sanomaan. Heiskanen on tuossa vähän ylempänä, eli peli on hyvä. Oli hän mukana tai ei. Eli se oli tavallaan yllättävä, yllättävää, että Heiskasen toi merkitys siihen, että pelaako toi Dallas hyvä kiekko. Ei, ei ole hirveän suuri, vaikka moni aina hehkuttaa Heiskasta ja on hyvä pakki, mitä häntä pois. Mutta jännä, että hän ei ole tuo Robertson, Pavelski ja Hinsin kanssa, että olisi selkeä ero pelaako Dallas hyvä vai ei. Et mä olin yllätynyt, on tossa sarakkeessa, että peli on hyvä, on se jäällä tai ei. Eli ei se merkitys kuitenkaan ole niin iso, kuin me ajatellaan kotimaassa. Mutta tässä, tässä on tällä hetkellä tämä analyysi sentraista syytä siitä, että miksi joku joukko on ylhäällä, miksi on alhaalla. on no Dallasista eli helppo nähdä syyt, miksi on ylhäällä voittavan joukkueen tunnukset. Chicago ja Arizona peräpäs joku kuuluu, saint Louis on valahtanut, Nashville huippukaudet, suonenvetokausi on ohi, Colorado on kärsinyt loukkaantumista, minne on käynyt hirveä tuuria, ja ja veskaripeli tavallaan pelastaa sen, mitä hyökkäyspäässä menetetään. Katsotaan, mitä tulee tapahtuun tässä nyt vielä loppu vajassa 20 pelissä, mikä on se on lopullinen järjestys, sitten päästään vähän ennakoimaan, että kekkä menee näistä jatkoon sitten niin kuin playereissa ja siellä pitkälle. Tässä oli Centralin kausi tilannetsekkaus, kommentoi totta kai alle, että mitä mieltä, mitä herätti sun korvaan, jäikö jotain sanomatta, onko eri mieltä, aina se olla eri mieltä, mä otan mielellään niin kun teillä kommentteja huomioon, niin pääsee niihin kommentoimaan. Tässä oli Centrali, mennään Pacificin seuraavaksi. Centralin kanssa vähän vierähti tovi tuossa, joten hypätään äkkiä Pacificin kimppuu. Taas tälle vasemmalle puolelle mä avaan mun kausiennakossa olleen arvioon, miten tulee jengit suoriutuu ja sijoittuu, kun runkosarja ohi ja tälle puolelle, mikä on tilanne tällä hetkellä. Aika hyvin toi peräpää kohilleen. Mä veikkasin, että San Jose ja Anahemi tulee olemaan siellä pakan pohjimpana. Ne on siellä. Vancouverin tiputin viidenneksi, ne on kuudenten aika alhaalla. Sijatlee en että nousee jo näin äkkiä. Kälkäri odotin kärkeen, mutta onkin tällä hetkellä siellä viisi. Ei ole myös jo playereihin, joten ei hirveän hyvin Tämä tääkä, tääkä divisioona osunut siinä mielessä, että pohjan onnistuu kaikki arvioimaan, kärkiä kärki on vaikeampi. Tästä huomaa, että itä mulla osuu paljon paremmin kuin tämä länsi, mutta hypätään nyt tämän Pacificin divisioona joukkueiden kimppuun. Let's go! Eli mitä sanottiin Sanjoseesta kauden alussa, kauden ennakossa? Mä laitoin, että hyökkäys on kauhea, pakisto ja molarit ei ole hyviä, eli ei ole mitään toivoa, rebuild äkkiä. Ei ole mitään yksittäisiä pelaajia, jotka voisi nostaa tämän jengi ylöspäin. Carlson 5 kertaa 11,5 miljoonaa, Vlasikilan kaameen pahavi, joten ei tuommoisten päälle voi mitään rakentaa, noista pitäisi päästä eroon, no Carlsonista ei päästy siirtorajalla eroon, vaikka onkin historian yksi parhaimmista kauseista, mitä pakki voi tehdä. Viime vuonna Goals for 60 oli 2,11, eli liikaa heiko, ei tehty maaleja, ja, samalla Goals against ei ollut mikään erikoinen, joten pystyy jo viime kauden pohjalta sanoa, että ei tämä kausi tule olemaan sen parempi. En ymmärrä, miksi en näytänyt Nämä on pahemmassa vaiheessa kuin moni muu jengi. Sen takia mä en toivo, että Conor Bedard ensi kesän arvioitu ykkösvaraus ei päätyisi tänne kerta. Se on sitten ton kasan kanssa siellä vanhojen äijien kanssa seurat viisi vuotta ja ennen kuin se alkaa vasta toteuttaa ja lähtee ehkä jengi rakentamaan uudestaan. Se joutuu hirveän kauan odottaa ennen kuin se jengi on kilpailukykyinen. Muut jengit on jo rakentamassa, varailee koko ajan. Nämä on liian kiinni vielä vanhoissa äijissä, että ihan turha odottaa, miksi sitä räjäytetään tästä jengiä. Mutta katsotaan Sanja sieltä samalla lailla nämä tämän vuoden numerot läpi. Tehdyt maalit 23-32, eli itse asiassa ei ole ihan liikan pohjimpana. Päästetyt 30-32. Omiin, omiin, soi vähän liikaa, kolmanneksi liikassa, maalierotus miinus 54, ei aiheuta hurraa huutoja, laukaisuprosentti on 17 paras koko liikassa, goes for above expected, eli miinus 23 maalia ollaan pakkaselta, sen suhteen, missä pitäisi olla tässä vaiheessa, eli viideksi heikoin liikassa tuohon odottamaan nähden. Goals against plus 28 maalia, eli omiin on soinut 28 maalia enemmän kuin olisi pitänyt tähän, tässä vaiheessa kautta soida, eli ei siellä puolustus saati veskaripeli hirveän hyvin onnistunut tänä kautena. Ammuttu vaarasta vaara sektorilta heille 800 eniten, itse ampuvat 8 eniten, eli kyllä saa paikkoja, mutta tota, ei paljon auta, jos omiin soi kolmanneksi ja koko liigassa. Ylivoima ei ole hassumpi, tai siis ei ole mikään erikoinen, anteeksi, 7,9. Ja itse asiassa alivoima 83,2 on neljänneksi paras liikassa, että se on hyvä, mutta yksittäinen arvio ei se paljon muuta kokonaiskuvaa. Kolmanneksi niiden kiekoriistoja tekee koko liigassa. no et on niin paljon kiekossa, niin sama homma kuin nämä Chicago ja Arizona-kumppanit. Tämä vähän vääristää tämä arvo, että sulla on paljon kiekoriistoja, kun sä itse kiekossa. San Jose Mollarella liikan tosi huono torjuntaprosentti kokonaisuutta katteellaan 88,6, eli tosi huono niin Kähkönen kuin Raimeri siellä. Kähkönen itse asiassa on torjunut 22,2 maalia alle odottaman, eli ollut todella heikko tänä vuonna. Yli 20 maalia päästään enemmän kuin olisi pitänyt tähän mennessä. Pakeista Kalsson on 82 pinnaa, seuraavaksi paras pakki 22, 22, pistettä, eli hirveä käppi on seuraavaan, ei ole laajutta siellä paras hyökkäjä kouture vaan 53 pistettä, kun McDavid on yli 120 pistettä ja on itse asiassa Carsonistakin jäänyt 30 pistettä, niin hyökkäys on ollut ihan katastrofaalisen huono. Et jos sun paras pistemys on 53 pistettä, niin et sä voi tuossa liikassa pärjätä. Maieri kaupattiin, mutta huono oli vastine, ei saatu muista tarpeeksi pikkejä tai nyt jos kärkiä ei, joku Holtsi tai Darcy Mercer olisi tarvittu sieltä, että sä pystyt rakentamaan jonkun päälle nyt pitää säkkiä kaupata vanhoja äijä pois sieltä, sieltä, nykyistä rosterista ja aloittaa se uuden rakennus. Ihan turhaa saa pienet kiinni sitä vanhoista äistä. Siellä Herteli pitkällä sopimuksessa, siellä Logan Couture pois äkkiä. Hyvä pelaaja, mutta otat va varauksia sitten sisään. että näillä, mihin tämä jengi muuttuu ensi vuonna, kun sä näillä samoilla vanhoilla äijillä, otat papalta joku, kekä sinne haluaa tulla. Et sä ei se ensi kausi sen parempi tuoleen ja taas sä pitkität sitä uuden rakennusta. Tähän kun avaa heidän varaustilanteensa, niin on paljon huonompi verrattuna esimerkiksi Central Divisionin pohjajengiin Chicago ja Arizona. Kattokaa tämä. Tänä vuonna on kaksi varausta, mutta ei tuo muuten ole mitään. Se on mitään pystynyt hankkimaan varauksia. Nyt kun pitäisi olla hyvä drafti tänä vuonna, niin olisi nyt kaupannut pelaajia, vaan väkisin pois, ottanut varauksia sisään, lähtenyt rakentaa. Liikaa pitkittyy tämä homma. Sitten jos avataan tämä Sanjoseen kartta taas tähän, ei mitään hirveä hurraa huutoja, mutta sieltä voi sanoa, että Logan Couture, parantaa heidän peliä, Parapanov, La Pankki, Hertel ja Carlsoni parantaa heidän pelejä, mutta se nyt on aika sama kuin niin heikko jengi ja muutenkin viisikko viisikkotasolla aika heikosti, niin taas kerran peräpäin jengelle ei näistä paljon muutoksia tuot, jos siellä yksi suorittaa hyvin, niin so ei siitä sitä kokonaisuutta hirveästi muuta. Jos jotain San se kiinnosti enemmän, tässä oli niiden faktat ja tilastot, niin kuin mä oon sanonut, että Mä toivon, että ne ei saa ykkösvarausta kerta pedaat menee tuohon ja hukkaan. Seuraat viisi vuotta, sä joudut pappojen kanssa ja ketään nuoria tulossa, sitten kun ne papat lähtee, niin sitten vasta varaillaan nuoria lisää, sulle ei mitään taustatukea, niin menee vähän hukkaan siellä, ei missään nimessä saa, niin jos sehän vaan johonkin, joka on jo rakentamassa ja on jo nuoria tulossa, niin semmoisen porukkaa ilman muuta mennään eteenpäin. Seuraavaksi siellä seitsemän Anaheim Ducks, katsotaan mitä mä sanoin kausi ennakossa heistä, ohut hyökkäys, Secret McTavish, Fantasy, Couple, joo, no, en voi väittää, että heikko pidä paikkansa, Secret teki just toissa yönä siinä jalkojen välistä maali, on tehnyt kaikkia lakrosen maaleja sun muita, on hieno seurata hänen pelaamistaan, tekee upeita highlight maaleja, mutta totta kai omissa soi, ei hän pelaa voittavaa kiekkoa aika paljon, sen kaverin aikana omissa soi, mutta tosiaan viihdearvo on, se pystyy tekemään highlightiden maaleja, mutta voittavaa kiekkoa ei pelaa, Pakisto oli ihan ok, Klimper, mielenkiintoinen lisä, No, lopulta Klimper pelasi ne treidiä, 50 peliä, 24 pistettä, miinus 28 oli saldo, niin ei nyt hirveästi hurraa huutoa, ja tämä Klimberi aina Anaheimissa, ja se näkyy siinä, että vaihtoarvo oli aika heikko, kun aina meni kaupaksi, eli oliko neljäs kierroksen varaus, ja that's it. Joko Gibson nostaa vihdoin tasoon, muutama kausi on huonoa pelaamista, no ei ole mitenkään erikoisti nostanut, rosteri ei riitä, tulevaisuuden joukkue, Zellweger, Hellas on pakit Dostal maalissa, eli se on tulossa, Goals for 60 viime vuonna siellä 27 ja goals against 2,27, niin, 2, 7, 7, niin tiesi jo viime vuonna, rosteri muuttunut, tämä joukko tulossa, ei voi odottaa tältä vuodelta mitään, siksi mä ennakossa vedinkin ne tuonne divisionan pohjalle, että that is, it is what it is. Mennään katsoa heidän tarkempia numeroita. Anna Heimi, tehdyt maalit, siellä 31 32, hirveästi ei tehdä maaleja, päästetyt koko, jen, koko liikan viimeinen, eli huonoin tehdään niitä maaleja heille. Maaliedotus miinus 99, et sä voi voittaa pelejä, ei sä te maaleja omissa soi. Oli pitkään alkukaudesta, pelattiin varmaan, jos ulkomuistuttaa vedä, niin varmaan ekaan 25 peli, heillä oli yksi voitto varsinaisella peliäjällä. Niin kertoo aika paljon, missä joukkue niin oli jo alkukaudesta lähtien. Laukaisuprosentti toisiksi huono koko liikassa, no ei mikään yllätys. Goes for a pop expected, vaan ollaan seitsemän maalia jäljessä siitä, missä pitäisi olla. Eli ei heiltä ole odotettukaan maaleja, rosteri on mitä on ja tilanteita saadaan aika heikosti. Goes 6,67, eli sekin aika linjassa, aika lähellä kumminkin sitä tasoa, mitä odotettiin. Heille ammutaan vaarasta sektorilta liikan toiseksi eniten ja itse ampuvat vaarasta sektorilta vastustajille koko liikan vähiten, eli jälleen kerran. Vaikea on hakea positiivisia juttuja ensi kautta, jos sulle ammutaan eniten kuteja vaarallisilta sektorilta. Itse ammut vähiten, tehdään niiden maaleja sulle, sä teet lähestulkoon vähiten, niin vaikea on voittaa. Mä en ymmärrä, että miten se nykyinen valmennus ei ole vaihtunut, ja veikkaisin, että ensi vuoteen vaihtuu. Ylivoima 6,2 liikan kolmanneksi huono, ei silläkään tule tulosta. Alivoima 73,4, kolmanneksi huono, eli täällä ei ole mitään valopilkkua nähimmässä. Riistävät kiekkoja kolmanneksi vähiten. Mutta eivät itse menetä niin paljon kuin eivät, eivät tosiaan ole itse kiekossa. Eli ei mitään positiivista Anaheimin kaudessa. Kaikki on ihan tuo pohja sakkaa noin lukemat. Pedadia yritetään kesällä saada varmasti ykkösvaraus on tähtäimessä. Ja siihen kun lisätään, mä taas heidänkin varaustilaisuuden tai veraustilanteen paljon enää varauksia tällä hetkellä, kun vertaa Anaheimin, niin heillä on kuitenkin kesällä myös kolme kakkoskerroksen varausta, että jos niillä kävisi säkä, ne voittaisi tuon lotteri ja sais pedaadia siihen kylkeen vielä kakkoskerrokselta kolme äijää, siis neljä pelaajaa kahdelta ekalta kierrokselta, sulla on jo siellä kumminkin Sekras, McTavis, kumppaneita, niin siinä olisi kumminkin aihe, ei nyt seuraavaksi kahdeksi vuodeksi, mutta sanotaan neljän viiden vuoden päähän, että Mä toivon, että se Sekras päätyy tänään Anahin. Mä haluaisin vaan nähdä sen viihdearvon, että siellä olisi se Sekras perään kaksi, kun toinen tekee maaleja, ja toinen on taikuri, niin olisi hienoa nähdä ne ylivoimassa ja katsoa, miten nämä, olisiko nämä, no ei nyt en lähde verta, että ne on seuraava Crosby ja Malkin, ne ei nyt ole, mutta tarkoitan, että olisi seuraava tuonne tandemi, kun on ollut Crosby, Malkin, McDavid, että olisi kiva katsoa, olisiko tämä se seuraava ehkä viiden vuoden päästä oleva huippusentteri kaksikko, saa nähdä, mutta mä toivon, että se peräri tippuisi tonne, me saataisiin Kalifornia vähän niin kuin sinne markkina on aika heikkoa viime vuosina, että siihen vähän niin kuin aikaiseksi, ja kumminkin Losi, San Jose, Anaheim, Arizonakin aika lähellä, missään ne oikein tähtiä, sinne kun saataisi perää, niin se tekisi koko alueelle hyvää, et, et, en halua Sanioseen, niin kuin sanoin, ne, ne on rakennusvaiheessa vielä kauempana täällä on uusia nuoria tähtiä, Sanjosessa ei, niin mä toivon, että se istahtaa tähän joukkueeseen, mä en halua se on markkina niin uff, vähän tylsää, että et, et. moni totta kai haluaa, mulla oli Instassa kysely, niin haluaisi sen Laineen kaveriksi, mä ymmärrän, että sitä halutaan Laineen kaveriksi, mutta mä haluan, että konopedaatista tai tänne sekrasin vierelle ja voidaan niistä nauttia seuraa kymmenen vuotta, kun poja pelaa keskenään. Ja muutenkin, jos se menee kolumpukseen, niin viime vuosina aina ykkösvaraus meni sinne itään. Se on ollut Buffalo, New Jersey, niin tulisi välillä joku tähti länteenkin. Sataisi tännekin vähän sitä puumia aikaan. Ja jos se menee Anaheimiin, se on samassa divisionissa kuin Edmontoni, niin on kuinka hieno se nähdä Conor vastaan, Conor McDavid seuraan kymmenen vuotta, 6-8 kertaa kaudessa. Jos se menee kolumpukseen, ne pelaa kaksi kertaa kaudessa Edmontonia vastaan. Sä näet nämä nykyisen tähden, ehkä tulevan tähden, vaan kaksi kertaa vastakkain vuodessa. Anaheimin sama divisioona, 6 ja kahdeksan kertaa McDavid, Pedard vastakkain, niin ohjaan siinä arvoa kaikille. Mennään katsomaan Anaheimin rosteria. Eli tästä kun katsotaan, niin ei hirvetä hurraa huutoa. tällä jengillä, kun kaikki arvot on liikan pohjalla. Ihan sama kuka pelaa vaihtuu, niin Melkein toi peli on silti niin kuin hyvä pelaajan kanssa tai ilman. Ainoastaan McTavish, Jekras ja Terry on tuo joukkueelle lisäarvoa, mikä on kerta hyvä. Tai mikä on hyvä sen takia, että totta kai kerta nuoria jätkiä ja noihin se tulevaisuus pitää rakentaa, niin hyvä, että heidän kanssaan toi peli on parempaa kuin muiden. Mennään eteenpäin. Siellä kuusi Vancouver Canucks, mä kuin nämä viidenneksi, ne on kuudentena, tai aika lähellä ollaan. Kausi ennen sä sanoin, Miller, päätössä Horvat keskikaista on hyvän Horvat otti ja lähti, että kaupattiin pois. Pakisto on ohut, Temppon pitää nostaa tasoa maalissa. Ei huikea jengi, mutta parempi kuin ympäri olevat jengit, en usko, että menee pleijareihin. mutta uskoin, että tää on korkeammalla kuin noin muutaman muut divisioonan pohjalla olevat joukkueet, niin ne no on aikalla siinä, että, että, että ne no on kuudentena just, just ja, ja, ja yläpuolella. En paljon enemmän näiltä odottanutkaan. Mennään katsoa heidän kausinumerot. Vancouver Canucks, näillä on sentään jo positiivisia juttuja verrattuna, numeroiden perusteella verrattuna tuohon äskeisen Anaheimiin. Tehdyt maalit, siellä 12-32, eli maaleja tehdään, mutta ongelma on, että peräpää vuotaa siellä 31-32, laukaisuprosentti 10,91, liika viidenneksi paras, huikea tuo laukaisuprosentti, siihen nähdään missä ne on sarjataulukossa. Goals for expected 21,19, eli toiseksi eniten ollaan niin kuin tehty eniten maaleja yli sen odottamaan. hyvä toi maalintekon arvo. Koussa against 33,64 maalia plussolla, eli yli 33 maalia on päästetty enemmän kuin olisi pitänyt tähän, tässä vaiheessa kautta, mikä on ihan katastrofi, sulla on niin kuin liika huonojen arvo tuossa, kuinka paljon saat päästä omiin maaleja yli odottamaan. Eli tuossa on se oikeastaan olla kahdella rivillä se syy. Tehdään maaleja, laukausprosentti on hyvä, mutta omiin kolisee ihan liikaa. Heille on ammuttu vaarhalta sektorilta yhdeksänneksi eniten liikassa. Itse ampuvat 19 vähiteen, mikä on aika jännä, että ne ampuu liikan 19 vähiten vaarasilta sektorilta kuutta ja vastustajan maalia kohti, mutta silti tehdyissä maalissa ollaan siellä 12 ja laukaisuprosentti koko liikan para, viidenneksi paras, eli yllättävän hyvä noihin paikkoihin nähdä. Ylivoima 22,7, alivoima, ylivoima alivoima koko liika huonoin 67,9 katastrofi, kellä voi olla alivoimalle 70 pinnaa ja riistävät kiekkoja seitsemäksi vähiten, niin joitakin osa-alueita on hyviä ja joku ihan karmaiseva, sen takia ne on siellä 16 divisionassa. Spencer Martin maalissa, go save above expected, minus 23,5, Demko 6,8, niin niillä on liika huonoin yhteenlaskettu torjuntaprosentti, kun vertaa muita joukkoja koko liikassa, 87,7, eli Veskari on ihan hirveä tämä. Se on jo että Demkom pitää olla parempi. No ei ole kumpikaan Veskari pystynyt parantaa parantamaan viime kaudesta. Paljon huonoja soppareita ovat kauan pohjalla, on mun veikkaus. Kirjoitin vielä, että en jos toi Peterson, Elias Peterson ei tee jatkoa ensi kauden jälkeen kerta. Halus tehdä muutenkin jo lyhyen tavallaan siltasopimuksen. Tuli jo vähän silloin merkkejä, että haluaako jäädä tonne. No ei nämä ainakaan edesauta, että ne on tuo pohjalla ja rosteri on mitä on. Niin mä en yhtään ihmettäisi, vaikka Pettersson kaupataan jossain kohtaa pois, kun se ei halua tehdä tonne pidempää sopimusta. Et, et, mitä mä tekisin tuolla jengillä, tää on vielä heikommassa tilanteessa kuin Näsville. Näsville se sentään oli veskari, sulla on Roman Josian elittipakki, sulla on tietyn ikäisiä pelaajia, että sä voit vielä niin kuin kaupata varauksia ja rakentaa ehkä sen uudestaan siihen pussiin, mutta tämä Vancouverin tilanne on paljon huonompi. Mä, se vähän on huonoa henkeä tällä, mä kauppaisin ison määrän pelaajia ja lähtisin ihan uudestaan aloittamaan, enkä pitkittäisi sen pidemmälle, että mä en ymmärrä, että miksi nämä hankkii tiettyjä pelaajia, ihan kun me oltaisiin muutaman liikkeen päässä playereista tai Stanley Cupista, että tosi huonosti, huonoja liikkeitä GMLtä, en ymmärrä, räjäytä tuo pankki, kauppaa pois, jos ei Petersoni halua olla siellä, niin kauppaa pois, Millerin jatkopahvi, mikä teit oli ihan hirveä kahdeksan vuotta, tosi huono kahden suunnan pelaaja, omaa päähän hirveä riski, No, äh, Queen Hughes on hyvä pakki, sä voit sen ympärillä ehkä jotain rakentaa, mutta en usko, että nämä tulevat tuota pohjalta mihinkään nousien tulevina kausina. Mennään kattoon sitten, että mitä, miltä näyttää pelaajakohtainen tilanne täällä Vancouverissa. Tästä voidaan nähdä, että Peterson, Kusmenko, ehkä karlant Miller, Juge, heidän kanssaan peli on parempaa kuin ilman niitä, mutta tuo vino, vino pakke ja, ja, ja kenttäpelaaja tuolla toisella puolella, että Mä oon yllättynyt esimerkiksi toi Ekman Larsson, kuinka huono se on ollut, että 7,2 miljoonaa tienaa kaudessa, eli kallis pakki, et sä voi olla tuo puolella, että peli on parempaa, jos saat melkein pois kokoonpanosta, että kyllä sun pitäisi 7,2 miljoonaa pakkina olla ihan toisella puolella, tuoda jotain lisäarvoiselle joukkueelle. Niin kuin sanoin, tuossa on muutama pelaaja, mikä voi pitää kaikki muut. Mä melkein kauppaisin pois ja lähtisin rakentamaan ihan uudestaan. Harmi, että ne on vähän myöhässä jo odotellut tämänkin kauden, ettei ole tehnyt liikkeitä, mutta toivottavasti jossain kohtaa tulee tekemään. Mennään eteenpäin. Sitten seuraavaksi Kälkäri Flames, tämä oli suuri yllätys tämä kausi mulle. No, no mä pystyin jotenkin tätä jo ennakossa vähän miettimään, mutta en mä ajatellut, että tämä tulisi toteen missään nimessä. Mä veikkasin, että nämä voittaa koko divisioona, viime vuosi oli hyvä. Mun mielestä oli liigan top 2 pakisto ennen trade deadline, ennen kuin tuli nämä kaikki postoni hankinnat sun muuta. Tosi hyvä pakisto, Markström valmis, niin kuin varma maalivahti kuitenkin. Aattelin, että nämä, nämä klaaraa tämän divisiona helposti, kun siellä on Edmontonia, Losia sun muuta, mutta mitä vielä, siellä viisi tällä hetkellä, ennakossa kirjoitin, liikan tosi paras pakisto, mun mielipide Koloradon taustalla on, on liikan paras pakisto. Joukku ei juurikaan heikentynyt, Tatsak vaihtui Huberdöhön ja Viikeri tuli kumminkin lisänä sinne, että sä vaihdot Tatsakin kahteen pelaajaan. Kirjoitin jo silloin, että pitkällä ajalla toki huonompi ratkaisu, mutta hienosti korvattu iso, iso kriisi, kun Katro ja Tatsokki lähtiin niin hyvin paikattiin äkkiä. Katro lähtö, Katri mä kirjoitin jo silloin, että miten uusien ykkösketjun miesten kemia toimi. Aina riski, kun kärki vaihtuu, ei mitään takuita, että nämä miehet tekevät sen 100 pistettä per ukko tällä kaudella. No, tämä on pitänyt paikkansa. Hyperdo iso pettymys, iso alisuorittaja so far, tehnyt tosi heikosti pisteitä. Markstrom, hyvä molari viime vuonna. Goals against per tuli liikan pieni, eli runkosarjassa oli erinomainen maali, maalivahti, ja maalejakin ne teki viime vuonna tosi hyvin seitsemäksi eniten, niin ajattelin, että se jatkuisi tänä vuonna, mutta vähän toi mun ennakoito on kumminkin käynyt toteen. En mä usko, että ne näin paljon floppaat ne on siellä viisi, mutta se vaan monesti, kun sä liikaa osia voittajasta joukkueesta, niin se on riski, että sulla lähti kumminkin koko ykköskenttä käytännössä pois, niin jos sä lähdet yhtäkkiä muokkaamaan noin isoja palasia, niin se on riski, että se kemia muuttuu. Ei ne saman tien välttämättä pelaat samalla lailla lyö yhteen. Sama oli Florida. Tälle kaudelle. Viime kaudelta vaihtui paljon pelaajia pois, kun sieltä lähti loppujen lopuksi Chirut ja kumppani pois, niin jos sulla lähtee runkosarjan voittaja ja äkkiä 5-6 pelaa ja kaksikentällistä äijää, niin se on vähän liikaa. Mä oon aina sitä mieltä, että jos sä oot lähellä mestaruutta tai taistelet sitten, niin sun pitää pikkuhiljaa rakentaa sitä jengiä, vaihtaa ehkä yksi kaksi pelaajaa kesällä, mennä taas eteenpäin, hitsautua yhteen, trade joku palanen vielä lisää, niin sitten se toimii. Mutta jos sä kaksi kenttää pelaa, niin se on aina hirveä riski, että kemiat muuttuu siellä kopissa. Mutta mennään katsomaan Kälkärin numeroita ja yritetään selvittää, miksi ne on näin pahasti. Calgary Flames, äh, tehdyt maalit siellä 17-32, eli keskikasti joukkue, päästetyt 15-32, eli ollaan kumminkin molemmissa keskikastissa, että pitäisi tapata sitä playoff-paikasta, mutta toi on aika hälyttävä laukaisuprosentti 8,59, eli joko liika huono laukaisuprosentti. Et se kertoo jo paljon, että jos sun laukaisuprosentti on se edes keskikastissa, niin mä uskon, että teillä olisi taas sen verran enemmän pisteitä, että taistelisitte sitä playoff-paikasta paljon enemmän. Goals Pop above expected, ollaan 600 maalia, alempana, mikä maaliohtoma pitäisi olla tässä vaiheessa. Goals against on aika lailla linjassa. Heille on ammuttu vaarasta sektorilta 19 vähit, eli voittavaa kiekkoa ei tunnin paljon omiin kuteja sitä vaarallisemmalta sektorilta. Itse ampuvat 14 eniten, eli keskikastissa sekin. Ylivoima 19 pinnaa, no okei, ei voisi olla parempi. Alivoima yli 80 81,3 on hyvää. Kymmeneksi eniten riistoja, mutta kolmanneksi eniten kiekon menetyksiä myös sama lukema omalla alueella. Eli tästä kun vetää nopea johtopäätös, niin kaikki muut on overa ihan hyvää, mutta viimeistely on huono, sulla on koko liika huono laukaisuprosentti, menetät kiekkoa ja kolmanneksi eniten, ja varsinkin omalla alueella menetät kolmanneksi eniten. Jälleen kerran ei ole voittavaa kiekkoa, jos sun omalla alueella sä menetät sinisen omalla puolella kolmanneksi eniten kiekkoja koko liikaa, ja niistä tulee vastaiskuja omiin ja vaarallisia paikkoja, niin se ei ole voittavaa kiekkoa. Kälkärin molarilla liikan kuudenneksi huonoin torjuttaprosentti kokonaisuus, eli vähän alle 89, kun äsken puhuttiin viime kaudella päästettyjen maalien lukema per 60 minuuttia, oli pienin koko liikassa Kälkärillä, niin nyt teidän molari kaksikkoon torjuntaprosentin osalta koko liikan kuudenneksi huonoin, niin ei ole sekään pitänyt paikkaansa ja pitänyt tasonsa tällä kohdalla yhtään. Ei yhtään piste per pelimiestä, paras pakki 39 pistettä, mikä on aika vähän taas kerros, yli 80, sä tarvitsen yhden kiekoisen liiderin, jos sä menestyä. Paras hyökkääjä 54 pistettä, kumminkin sulla on Kadri ja Hubbard ja kumppanit, ja taas kerran mä yli 120 pistettä, niin ei ole tullut onnistumisia. Et sä voi mennä playereihin, sun paras pistemies tässä vaiheessa kautta 54 pistettä, paras pakki 39 pistettä, ja Veskarien torjuntaprosentti on kauttaaltaan 89 pinnaa, niin Siinä on syy, miksi ette et tuon myös playereihin. Et Ainoa, mikä mä kirjoitan tähän loppuun, liikaa toiseksi helpoin loppuohjelma, eli vielä on saumaa playoffeihin, jos alkaa vähän voittamaan pelejä, että ohjelman myötä olisi chanssi, mutta viimeistely parannuttava, kiakon menetykset on vähennyttävä, äh, ja veskaripeli on ilman muuta tota, parannuttava, jos nämä meinaa johonkin mennä. Katsotaan, sitä tämä miehistöä. ei oikein kukaan sillä lailla kukaan ei ole selkeästi tuota, että... Et, kun ne pelaa, niin joukkue pelaa paremmin kuin ilman heitä. Kaikki on tuolla aika lailla, että ilma heitä on parempi olla tai joukkue pelaa samalla lailla, on ne siellä tai ei, niin tässä ei oikeastaan hirveätä hajontaa Tuu aika tasapaksua kaikilta, kuvastaa hyvin tuota ja tilanteiden, tilanteiden luontia, kertoo se on kaikilla sama ongelma. Varmasti tuo alempana Peter Whitham, eli hänen kanssa saisi parempi olla, kun hän pelaisi, jos enemmän nimiä, jos joku Huberde olisi tehnyt sen 80 pistettä, 90 pistettä, niin olisi sen siellä joku nimi, mutta kukaan ei ole tuottanut tehoja, niin ei kukaan tuo saada kesä pysty joten tämä on Kälkärin tilanne, ja sieltäkin löydettiin heidän heikkoudet, mennään eteenpäin. Sitten siellä neljä Edmonton Oilers, mä veikkasin kausiennakoisen esialle kaksi, se on tällä hetkellä neljäntenä, mennään katsomaan, mitä mä sanoin ennen kauden alkua, McDavid, on mitä muuta sä tarvit, lisäksi on Kane, Haiman, joten top 6 on hyvä, se on hyvä. Syvyys puuttuu, hyökkäykset edelleen, öö, kahden ketju jengi, kahden ketju varassa, kun kevät tulee, ei tule riittää, no se tullaan näkemään, koska vieläkään tulee riittää. No kertoo, kertoo aika paljon, että viidenneksi paras hyökkä on tehnyt 21 pistettä, eli aika paljon ne nojaisen kahden kentän varassa, jos viidenneksi paras syökkää on tässä vaiheessa tehnyt 21 pistettä, niin leveyttä sulla ei ole. Pakisto edelleen virheherkkä, Nurse Barry ja on Pärjäkin lähti pois, no Ekholm tuli, se tuo vakautta sinne peräpäähän, miten Kämppel maalissa, riittääkö? Vi no, oli kysymys, no ei tuu riittää, ollut ihan kamala, viime vuonna Goals for 60 oli siellä yhdeksän, mutta Goals for oli 19, eli liikaa soi omissa, ja sen takia ei ollut no, aika sama laulu tänä vuonna. Mennään katsoa heidän numerota tarkemmin, miten tämä kausi on mennyt. Edmonton, täältäkin on helppo löytää syyt, miksi, miksi, ei ole menestytty tarpeeksi, miksi ollaan siellä neljä, miksi taistellaan villikorttipaikasta eikä suorasta playoff-paikasta. Tehdyt maalit, tehdään liikaa eniten maaleja. Se kaksipäinen hirviö, Dry Saitl, McDavid, toinen on tehnyt yli 125 pistettä, toinen 90 pistettä ja muut tulee pistepörssiä takana. Silti Haiman on ollut loistava haku, tehnyt yli 70 pistettä jo loistava kahden pelaaja. Nuket öö, Hopkins on ollut hyvä tänä vuonna, ja niin poispäin, että siellä laajuutta alkaa ole. Päästetyt maalit 21-32, eli omiin soi liikaa. Laukaisuprosentti, kun on liikan tosiksi paras 11,5, ihan huikea. Goals for above expected, eli on tehty kahdeksan maalia yli odottama, mikä on ihan fine. Goals against melkein 20 maalia plussalla, eli liikan neljänneksi huonoin, eli odottamaan nähden liikan neljänneksi eniten tullut omiin maaleihin, eli tuostakin kun parikymmentä maalia pois, niin eiköhän se piste sarake olisi ihan vähän eri, erinäköinen, Eli omiin soi tällä hetkellä liikaa. Ammuttu vaaselta sektorilta heille toisiksi vähiten ja itse ampuvat viidenneksi eniten. Eli hyökkäys toimii. Me saadaan, tai he saavat vaarallisia paikkoja viidenneksi eniten ampuu vaaraiselta sektorilta. Tehnyt maaleja eniten liikassa. laukausprosentti on laadukas toisiksi paras koko liikassa. Hyökkäys toimii puolustaminen toimii, kerta heille ammutaan vaarista sektorilta toisiksi vähiten koko liikas. Miettikää on noille. kuka olisi sanoa ennen tätä videoa, että joo, mutta on ammuttu vaarallisesta sektorilta toisiksi vähiten koko liigassa. He kukaan uskoisi. Mutta ongelma on se, että se veskari pelu on liian heikko. Kyllähän sun pitäisi olla nuo veskarinumero paljon paremmat, jos vaaraisemmalta sektorilta tulee toisiksi vähiten kutea koko liigassa. Sä oot silti toidunut 20 maalia alle odottaminen, niin onhan se on tosi heikko. Ylivoima 31,7 on liikaa paras, ihan tajuton 30 pinnan ylivoima. Puh, älä ota jäähyjä. Alivoima 75 on, on vähän heikompi, että se ei toimi. Tuo ylivoima on just hyvä esimerkki, katsoin se yksi päivä. Voi pistää vaikka tähän esimerkiksi se, että kattokaa paljon Matt David tekee pisteitä. On kaiken kaikkiaan pisteet ja paljon niistä on tehty tasaviisikoin. Niin näette, että se tekee, ja samat raisaittelilla, niin näette vähän, että kuinka hirveän määrän pisteitä tämä kaksipäinen hirviö tekee ylivoimalla tästä kuvasta tämä 31 pinnan ylivoimat, joka kolmas kerta helähtää. Jos sä otat jäähyt pois näitä vastaan, niin ne tekee tasaviisikoin ihan saman verran pisteitä kuin toi koko liikan kärki muutenkin, ja traisaitteli ei sun ole lähelläkään kärkeä. Että ylivoimat ottaa tai ylivoima pois, niin ei sulla ole mitään hätää näitä vastaan. Kiekon riistoja neljänneksi eniten, mutta myös menetyksiä neljänneksi eniten, ja et, et, se ei ole, se ei ole mikään hyvä merkki. Campbell, Coach Pov, expecteet Expected, jälleen kerran, niin kuin sanoin, liikan neljänneksi huonoin, ei vakuuta missään nimessä. Yllättävää, että heillä ammutaan tosiaan vaasta sektorita liikan toisiksi vähiten, mutta silti ollaan päästetty siellä 21, kun molarit otetaan huomioon, niin on ollut tosi heikko toinen veskaripeli. Se on ollut se Akilleen kantapäätellä tällä hetkellä. Hyökkäjien leveys puuttuu jälleen, eli pisteet on ollut 24, 96, ja sitten tulee se 20, 19 pakeilla 33, 24, 18, 12, eli laajuus puuttuu. Se on ehkä se haaste kevääseen, mutta veskari veskaripeli on ongelma. Nyt ne pääsi just koskista ja smitistä eroon, ne veti Oolin kämppelin kanssa, oliko neljä vai viiden vuoden pahvi, 5 miljoonaa kaudessa ja nyt se on noin heikko, niin voi harmi, kun on kunnon veskari, niin olisi hieno nähdä, että mihin tuo jengi pystyisi, kun Saros olisi vaikka tuo maalissa, niin olisi hieno nähdä, mihin nämä pääsisi, Kyllä mä soisin, että tuo 97 pääsisi finaaleja ainakin kokeilee ja pelaan Stanley Cupista joku päivä. Kyllä se ansaitsi on se niin huikea pelaaja. Niin tässä on nämä. Tällä hetkellä se Edmontonin niin Akilleen kantapää vaalivahti peli ja tietyllä tapaa leveys. Sitten kun katsotaan taas pelaajakohtaisesti, niin... Öö, huolestuttavaa totta kai tuo, että joukkueen peli on parempaa kuin ilman häntä, niin 9,25 miljoonaa per kausi nämä Nurse on tuolla, ei sun 9 miljoonaan kaveri voi olla tuolla. Kekka parantaa peliään totta kai, Drysdale, Haiman, McDavid, ne tuo tehoa ja tietyssä määrin vaikka omaan päähän ole mutta ne kumminkin tuo jotain sille joukkueelle, niin... Vaikeassa tilanteessa on Edmontoni, että varsinkin jos ei pääse playeria, että pullahtaisi pihalle, että niin tai joku ohi, niin Jesus, olisi ihan hirveä katastrofi, jos sulla on tuommoinen supertähti, joka tekee 150 pistettä tähän kauteen, niin. mutta huonosti, ohje, huonosti niin organisoitu toi koko joukkue keemät ja näet huonoa työtä, pitäisi pysty paremmin ottaa pelaajia sisään ja tuoda taustatokia tuolle jengille, noille kärjelle. Mä en ymmärrä, miksi ne vedä Oolin ja kaikki varaukset pois ja hommaa sinne pelaajia kerta. Niin kauan, kun sulla on noin hyvä kaksikko, niin annan nyt niille kaikki tuki, mitä on mahdollista saada. Mennään eteenpäin. Siellä kolme, mulle yllätys, että se on noussut jo näin paljon, mä odotin, että ne menee ylöspäin, mutta näin paljon on toi Sijatle, eli ennen kauden alkua sanoinkin, että nousee viime vuodesta, rosteri on parantunut, kun tullut Purakovski, no se on tehnyt 49 peliin, 39 pistettä, melkein piste per peli kuitenkin, Björkströnti tuli sun muut, Mäti on, on vanhempi, on hyvä sentteri heillä, hyökkäys levempi kuin ennen, Ö, mutta vähän, heiti jo silloin kysymystä tuossa ennakossa, että onko vähän pehmeitä nyt kun mennään kevääseen ja peli kovenee, niin Purakovski, ja Neperlinen tulee olla mielenkiintoinen nähdä keväällä, kuinka, kuinka heille riittää kovuusti siihen playoff-kiekkoon. Purakovski, ei ole kumminkaan se kovin ja fyysisin kaveri, mitä näkyy Koloradossa jo, niin pehmeneekö nämä kaverit sitten, kun tulee se playoffilla ja ottaa vähän miestä enemmän. Crew power nostettava taso oli pari vuotta sitten pesinä finalisti, niin viime oli ihan kauhea. Tänä vuonna on ollut paljon parempi, se on hyvä. Juniori, kuten Wright, no se pelaa junioreissa. Peniers, 63 peliä, 47 pistettä, voittaa varmaan Kaltetroopin, eikä parhaan tulokkaan pelaan palkinnon tänä kaudella. On ollut hyvä. Niin toi on myös mielenkiintoinen kaksikko pari vuoden päästä, toi Peniers ja Bright, että onko siinä kans seuraava Crosby Malkin jonkun vuoden päästä. Että on tosi lupavat sentterit heillä tulevaisuuteen. Mutta mennään katsoa heidän numeroita tältä kaudelta. Sijatlen lukemat, eh, tehdyt maalit 4-32, eli neljänneksi paras koko liikassa, yllättävät, ne pystyy noin paljon tekemään maaleja, kumminkaan ne ei sijaan mitään semmoisia Pasternakkeja tai McDavidia tai Matthews tai kumppaneita, niin tosi hyvin lailla rintamalla on tehnyt maaleja. Päästetyt keskikastin joukkue 17-32 pitää kiristää playoffeihin. Laukaisuprosentti koko liikan paras. Toi on vähän kysymysmerkki, mä palaan kohta. Coach for above on tehty 27 maalia yli odottaman, että ei ihan noin hyvin pitäisi tehdä maaleja, on tehty 28 maalia yli, kuinka kestävää toi on, koulussa kenestä on ihan linjassa kolme maalia, eli noin ihan fine. Eli ampuvat vaarasta sektorilta kymmeneksi vähiten, koko liikassa miettikää, vaarasta sektorilta ne ampuu vastustajan maaliin kymmeneksi vähiten koko liikassa, eli sä oot siellä noin 22, silti sun tehdyt maalit on siellä neljä, laukausprosentti on korkein koko liikassa, niin Kauan toi kestää toi lento ja Ei ole niin kuin mä sanoin, ei siellä ole mitään pasternakkeja ja tämmöisiä ovetkin, jotka tekee maaleja, niin kuinka kauan toi liito kestää, että sä pelaat vähän yli hyvin tällä kaudella, että paikkoihin nähden sä teet noin kovalla dosentilla maaleja, että se on pieni riski, kun mennään kevääseen. Ylivoima 20 pinnaa, alivoima sitten 3,6, ei ole hirveän kaksinen. Kiekon riistoja, eniten koko liikassa, mutta myös menetyksiä yhdennäköistä vähiten, että se on voittavaa kiekkoa. Sietlen maalivahtien kokonaista prosentti koko on liikan viidenneksi heikoin, 88,8, se on yllättävää. En olisi uskonut, että niillä on noin heikko tuo torjuntaprosentti, että siinä on vara parantaa, varsinkin jos mennään playoffeihin, jos sulla on tuommoinen veskari, että sä oot viidenneksi heikoin liikassa, niin tulee vaikeaa keväällä ole, eli nämä on pelannut vähän, yli hyvin. Sun veskaripeli ei loista, mutta saa ammut noin tehokkaasti paikoista maaleja, että jos sekin tulee napsun olemassa, niin sitten käy se ajatella huonosti. Eli kysyinkin loppuun, kun tuuri kestää, tammutaan noin vaista paikoita kuteja ja ei kumminkaan tää liikaa parhaita maalintekijöitä. Korkea ylitys maalinuodottoman suhteen ja kumminkin paras pistemies on tehnyt 51 pinnaa, niin laaja on se leveys, on tällä hetkellä kekkaan maaleja tuonut. Mä pelkään vähän tätä tuota kevättä kohdeet, että jossain vaiheessa toi pitää toi tuuri loppua, että sä vedät joka paikasta sisään, että playerihin mennään peli vielä vähän niin kun tiukkenee ja pelataan vielä paremmin omaan päähän ja niin poispäin, niin, jos sun oma pää vuotaa, tollain veskarit pelaa 88 pinnan tortairosentilla ja sitten kun loppuu toi lämminkaus, että ei joka paikasta tehdä sisään, niin Mä en usko, että hirveän pitkälle kestosta tää heidän lento. Jännä seurata tää kevät nyt, että miten toi tulee menee. En povaa hirveän vahvaa kevättä Seattlelle. Sitten kun katsotaan, että onnistujia, näette, että siellä on paljon, paljon että onnistujia tuo, että joukkue pelaa paremmin, kun ne on koko no ei ihme, että jos noin hyvin tehdään maaleja noin suurella leveydellä, niin siellä on vino, -pino pelaaja. Mutta mikä on kiva nähdä, on totta kai Tolvanen tuolla, Eli on pelaamassa itselle paikkaa myös ensi isossa roolissa. Et se on totta kai tällainen suomalaislasien kautta kiva katsoa. Mutta katsotaan toi sieltä, mihin toi menee. Että Jännä nähdä, jos mä taas tuo Pacificin division niin kyllä mä he haluaisin kohdata tuolla ekalla niin kuin sanoin. Siihen on Burakowski ja Eberle ja näitä, Et sitten kun menee peli vähän fyysisemmaksi, niin miten siellä sitten käy. Että jännä nähdä, hieno alkukausi, hieno tämä toinen kausi liikassa, pääsee playereihin, mahtava homma heille, mutta mä en jaksa uskoa tähän joukkueeseen, ei vielä, mennään eteenpäin. Sitten siellä kaksi Los Angeles Kings, katsotaan kausiennakkoarvio. Nouseva trendi on ollut pari vuotta, nousu jatkuu, no se on jatkuun, mä laitoin ne siellä kolme, nyt ne onkin jo, veikkasin, joo, siellä kolme, nyt on siellä kaksi, ollut nouseva trendi, Fiala upea lisä, tuo maalintakovoimaa viime kohdalla teki 33 maalia ja 85 pistettä. On pelannut hyvin, on tällä hetkellä heidän paras pistemies, niin se oli hyvä haku losista, niin kuin osasin ennakoida. Kopitaan Dano, hyvä keskikaista Pipefieldin kanssa. Ehi ja Dodi tulee tälle vuodelle, on iso apu heille, niin se on ollut, se on ollut paras pakki heillä pisteiden valossa. Ei käyvät menettäen viime kohdasta mitään, ne sai Fialan sinne. Ja Drew Dodin takaisin tuolta loukkaantuneista, niin tavallaan sai pakia hyökkäin sinne lisänä, niin osasin odottaa, että tämä tavallaan tämä lento jatkuu, niin on menossa eteenpäin. Aika hyvin tuo ennakointi osui kohilleen. Mennään katsoa heidän tämän kauden lukemia. Losin, losin lukevat. Tehdyt maalit siellä yhdeksän. Pelaa hyvin. Se riittää playoff-kiekkoon, kun ollaan siellä yhdeksän. Päästyt siellä 22. Se on heikompi. No, quick. ei onnistunut. Se kaupattiinkin jo pois. Tuli Korpisalo tilalle, niin se varmasti tuo apuja tähän. Laukaisuprosentti. Keskikastin joukkoja päälle 10 pinnaa. Goals for up of expected ja goals against kaikki aika lailla linjassa, varsinkin nyt kun korpesolo tuli, niin toi päästettyjenkin arvo varmasti vielä muuttuu. Heillä ammutaan kolmanneksi vähiten vaarhelta sektorilta, ampuvat itse kolmeksi eniten, eli voittavaa kiekkoa siinä mielessä. Ylivoima oli 20 pinnaa, okei, okay, ihan ok, alivoima voisi vois olla napsun parempi. Kiekonriistoja ottaa kuudeksi niiden koko liikassa, eli pelaa vähän sitä työmieskiekkoa, eli siellä riistetään ja raastetaan, ei ole niin paljon siellä supertähtiä. Mutta ongelma on ollut toi Veskaripeli tähän mennessä, maalivahtien kokonaisprosentti, Liikainen kolmanneksi huonoin 88,2. Quickki pelasi 20 maalia alle odottamaan. Peterson alle 10 maalia, eli Veskari peli on ollut tosi huono siihen nähdä, miten joukkue muuten pelaa. Oli vähän väärin tietyllä tapaa Quickki seuraa ikoni 15 vuotta siellä, niin potkia pihalle, mutta hei, tämä ei ole mikään tunneurheilu, oli pakko heittää se pihalle, korpitilalle varmasti tuo laajuto siihen, että sä voi pelkästään Carl Petersen ja lähteä kevääseen ja yrittää playoff pussia Stanley Cupia kohde, jos sun jengi muuten pelaa noin hyvin ja sä oot siellä kaksi divisioona, ja sulla on mahku mennä vaikka finaaleihin asti, niin Viime yönäkin voitti just Colorado, että pelaa tosi hyvää kiekkoa, kun neljä vai viisi peliä voittanut putkeen, Korpisalo on tullut hyvin sisään, pelaa hyvin, niin tämä joukkue mulle lännestä vähän sen musta hevonen, että nämä voi mennä aika pitkälle, että Mä en täältä Pasifikista hirveästi löydy parempia jengiä. Vekasin nyt johtaa Divisiona. Mä uskon, että Losilla on kaikki mahku mennä niiden ohi. Edmontonin ohi on mahku mennä. Eipä siellä paljon muita jengiä sitten olekaan. Losi on se musta hevonen, mikä voi mennä itse asiassa täältä koko lännestä finaaleihin asti. Moni totta kai tuijottaa Colorado. Mä en oikein, niin kuin sanoin aikaisemmin, jo hirveästi usko. Moni sanoo että Dallas, no sekin on vaihtoehto, mutta tämä Losi on ehkä se musta hevonen, ne pääsee vähän puskista, tulee, kukaan ei odota, niin tämä on vähän niin kuin team to watch to keväällä, että jos saat on veskaripeli vielä vähän paremmaksi, nämä kaikki muut arvot on jo kohillaan, niin varokaa Losia, mennään kattoon pelaajia. Tästä näkee aika hyvin, että aika laajasti on ollut onnistumisia kerta tossa, että joukkue pelaa hyvin, onne mukana tai ei, niin ei paljon yhden ajan poissaolo vaikuta, ja on Fialaa, Ajafalo, kumppaneita, Muutamia äijä on tuolla, joukkue paremmin, jos ne ei olisi siellä, mutta ei siellä oikeastaan mitään isompia kärkiä ja ole. Ehkä toi Kupari, Kavrikov, nyt se pelasi Kolumbuksen, ei voi ihan verrata. Ää, mitäs muita siellä on? No Kupari on harmittava, Edleri on siellä, se, ei saisi olla pakistossa, Edleri kyllä siellä. Kupari ei ole pelannut hirveän hyvin tänä vuonna, mutta losi, ottakaa talteen musta hevonen tähän kevääseen. että jos, En tiedä mikä on mestaruusveikkaus, nyt kun löysin, voisi saada aika hyvän kertoimen, mennään eteenpäin. Sitten divisiona kärki, yksi mun inhokki Las Vegas, en tykkää heistä, aina niin kuin kausiennakkoon kirjoitinkin, että huono maine, aina etsitään se uusi timantti ja vanha pois, on haettu Pieter Angelo, sitten kun joku ei kelvannut, niin otettiin aikelia ja sun muuta. Ei niin kuin ollenkaan pidetä omia varauksia, ne on varannut kuusi kertaa tämän lyhyen historian aikana ykköskierroksella, niistä kuudesta varauksesta viisi on heitetty jo pihalle, Eli ne ei rakenna, vaan aina ottaa sen uusimman lelun, uusimman timantin sinne. Mä en tykkää tästä jengistä. Heikenty viime vuodesta Patsyödyt jan Mark Dadonov. Hyökkäys on kapea, niin mä odotin, että tämä joukko tulee alemmas tuolta kärjestä, mutta ei ole hirveästi vaikuttanut. Leeneri, Injuri, Veskarit on kysymysmerkki, sanoi ennen kauden alkua, mikä on edelleenkin. Kysymysmerkki kertaisi siellä ollut hirveästi äijäin tota Injurissa, siellä on ollut Leeneri, siellä on ollut se Thompson, Brusua, nyt ne hommas sen quicki, joka ei onnistu losissa, niin koulupuksen kautta heille, saa jonkun veskarin maaliin. Pieni hotteik take, verin ennakko, että ei playereihin, koska tuo jengi oli heikentynyt, mutta kyllä ne sinne vaan menee. Bruce Cassidy Postonista tuli päävalmentajaksi, voi vaikuttaa positiivisesti tuloksiin, niin näköjään se vaikuttaa. Cassidy ja Ehejä ja Terve Aikel, niin me nostaa tuota joukkoita niin paljon, että on divisionan kärjissä tälläkin hetkellä. Katsotaan Vekasin tilastot tähän. Tehdyt maalit siellä 15-32, eli keskikasti joukkue. Päästetyt siellä 9-32, laukaisuprosentti koko liikan siellä 21, eli mikään näistä nyt hirveästi viittaa, että pitäisi olla divisiona kärkijengi. Goes for above expected, eli kuinka paljon tehdään maaleja odottamalla on kahdeksan maalia vähän alle jäljessä. Ja koulussa against on aikalinjassa, puhutaan vain kolmesta maalista. Ampuvat vaarallista paikota 13 eniten, heille ammutaan kolmanneksi vähiten, mikä on totta kai hyvä lukema. Ylivoima noin 20 pinnaa, alivoima 73,6, ei ole hirveän, vahva, liika heikompi. Ja kiekon riistoja kuudeksi eniten, mutta myös menetyksiä lailla keskikastissa. Thompsonin goal save, goal save expected, aikalinjassa ei mitään erikoista veskariloista tähän mennessä. Koko ajan veskarit loukkoantuna, siksi quick tuli sisään, mutta paljon on kysymysmerkkejä. Kun verrattuna äsken niin losin arvoihin, kun ne saisi veskarin kohilleen, niin niillä on kaikki muut jo tavallaan Elementit olemassa sinne voittavaan jääkiekkoon. Että mä en jotenkin, mä en näe tässä mitään semmoista, että miksi tämä Vegas menisi pitkälle. Että ne on tuo kärjessä, joo. Mun divisionakaan ei ole mitenkään erikoisesti pelannut, länsi on heikko, niin mä en jaksa tähän Vegasin uskoa. Mä en usko, no totta kai se, että ne voi sen napsun kääntää kevättä. Ja ne on sen fyysin ärsyttävä jengi, tosi vaikea Colorado. Oli joka kerta ne pelit tosi vaikeata kerta Ne pystyy sen fyysisyyden tuomaan, ja se on ihan myrkkyä meidän Koloradon pojille jos ne tuo sen siihen playoffeihin lisänä, niin se on se ekstra elementti, millä ne voi mennä pitkälle. Mutta jos mä en vaan ihan usko, mä otan tältä ryhmästä ehkä enemmän sen Losin tai jopa Edmontonin, että jännä nähdä, mihin tämä vekasi tulee päättyä. Tässä vielä tämä nämä pelaajat, nähdään, että ei hirveästi väliä, joku pelaaja pois, eli laajasti pystyy samanlaista pelisysteemiä toteuttamaan ihan sama kekke siellä sisässä, eli aika kaikki on tuolla, että good with, good with, or without him, eli on ne pelaajat poissa tai ei, niin tulos on tasasta, eli siinä mielessä tasapainoinen jengi, ärsyttävä jengi, mä en tykkää niin kuin sanoin tämän ostojengi, sitten kun nämä on vähän tämmöisiä fyysisiä ärsyttäviä pelaajia, että ne ei oikein sovi meidän Colorado pojille, niin mua sen takia ärsyttää, mutta Et katsotaan, miten, miten, tulee päätyyn Pacific ja kuka kohtaa kenetkin, niin on helpompi sitten miettiä, että ketkä menee jatkoja pitkälle playereissa. Viimeiseksi vielä tämmönen yksi kuva, missä on kaikki joukkueet, mä avaan tähän, niin näette vielä, että vasemmassa yläkulmassa on semmoiset, jotka pelaa huonoa kiekkoa, oikeassa yläkulmassa, jotka pelaa niin kuin mukavaa ja hauskaa katseltavaa kiekkoa, vasen alakulmaa, niin kuin tylsää kiekkoa ja oikea alakulmaa, niin kuin hyvää kiekkoa, niin näette vähän tästä kuvaajasta, että mihinkä teidän lempijoukkueet on sijoittunut, jos jotain kiinnostaa, en lähdetä kaikki käymään läpi. Mutta tässä oli nämä Katselmus, missä lännessä mennään. Länsi on tosi paljon heikompi kuin itään. Nähti jo trade deadline, että se vaan niin Itään meni kaikki oikeastaan huippupelat. Länteen ei tule mitään. Länsi on ihan auki. En mä osaa sanoa vielä, kuka menee pitkälle. Pitää vähän katsoa, miten käy esimerkiksi, jos Colorado kohtaa Minnesota ja Dallas jonkun Nashvillen tai Winnipegin ekalla kierroksessa. Jos Dallas ja Colorado menee jatkoon, ne kohtaa väkisinkin toisensa. No kekkä neistä meni sitten konferenssin finaaliin, niin pitää vähän katsoa. Mutta länsi on ihan auki. Paljon kysymysmerkkejä, jännät, kukaan jengestä ei mennyt ihan oolin, ja kaikki ammukset olisi käytetty kertaa. Länsi on tosiaan niin avoin, kelle vaan otettavaksi. Losi on ton Pasivikin kysymysmerkki, mä odotan, että se menee pitkälle. Katsotaan, miten tulee käymään, mutta tässä oli tää Lännen. Kommentoikaa alle, jos tulee jotain kysyttävää, tai olet eri mieltä, tai tarkennusta. Ottakaa Instahaltuun, niin kuin sanoin, sijaan päivittään kaiken näköistä materiaalia. Tosiaan mietinnässä, jos ensi viikolla se live-juttu niin katsotaan, jos se saadaan toteutettua, mutta nyt on ollut niin pitkä jakso, mä tiedän jo. Toivottavasti tämä oli teille mielenkiintoinen, mä haluan tehdä muutakin kuin pelkästään se runkosarjasijoituksen, mä haluan käydä kaikki joukkueet läpi kerta, jokaiselle voi olla silloin jotakin, joku tykkää jostakin joukkueesta, niin voi suoraan skipata hänen joukkueensa kohtaan, jos ei koko jakso kiinnosta, niin mä haluaisin vähän tuoda jotain lisää ja kertoa teille, miksi jollakin joukkueella menee paremmin ja jollakin ei. Ei muuta kuin kiitoksia, you know the drill. Pitäkää pää ylhäällä, näitä tulee lisää.